Firex, do you want to start from the airplane or? I mean, do you want to start with how we are going to proceed with the mission? Then I can talk to the Alpha 7, Bravo 7 and to the pilots. Yeah, sure. Okay, so first we are going to wait the safe start, that the hotel can start recording the area. We need to find the Silco first before we can start planning where we are going to land. Because I don't want that we are going to land in front of it. Or I have very many salty messages in my inbox. Am I free to continue, or did you have anything else to add on? You can speak. I'm looking for everything. So, as Tuntematon said, we are going to wait for Hotel 1 to finish their recon of possible locations for the enemy air defenses. And once they have been, once we decide on of which landing zone to pick and land our forces on, we are going to basically begin our assault. The first wave of infantry are going to be Tuntematon. Are we going to drop Alpha or Bravo Platoon first? Alpha is going to first. After that, it's going to be Bravo. Either okay. From the same place or opposite side. Okay, good to know. So, pilots, you are going to start with three times, basically, the Hyos, the gunships, and you are going to take one times infantry squads with you, and Alpha will divide the basically the lead elements to separate gunships as well. And after that, one of the gunships is going to stay near the landing zone, and the other two pilots are going to retreat. Romeo 3 will take the Chinook, and I'm going to decide that Romeo 2 will also retreat and continue with the gunship role. Would it be better that helicopter with co-pilot takes the Chinook? Yeah, okay, that is fine by me as well. But first wave is going to be dropped with the three times gunships. After that, one gunship stays with us. Romeo 3 is going to do that since he's alone. And Romeo 1 and Romeo 2 will get back to the airport. Romeo 2 will take the Chinook, and Romeo 1 will continue with the gunship. And the next wave will consist of Bravo forces. Two squads are going to get into the Chinook, and one squad is going to continue with the gunship escort. And we are going to basically land the second wave either to the landing zone or to another location. We haven't quite decided that yet. If the enemy Silka is not sitting near landing zone 1, Alpha will go there and they will start pushing towards objective 1 after they land. If they have heavy contact from the start, we will bring the Bravo also near there. But if there is no contact for the Alpha, then Bravo probably go to the Legit 3. Yeah. So. And for Foxtrot, I want you to start moving to the Foxtrot Hall Pattern 1 after safe start, so you can be ready to basically support us if we decide to move to the landing zone 1 as our first point of landing. Also for Alpha 7, Bravo 7, Hotel and Foxtrot, I have marked laser codes for the map, so use only those codes, so basically Foxtrot knows which laser to lock on once we start lasing in targets. Does Nurmi have anything to add for Supply Palan
how many, for example, ammunition boxes, stuff like that, do we have? We have unlimited amount of ammunition, heavy, additional light and tank weapons, we have limited number, but basic ammo, we have unlimited ammo. Okay. And Normi, can you call me in the Kilonet once we have respawners, so I know how many helicopters I need to dive at to pick them up? Yeah, I will respawn. Yeah, I will coordinate with you after we have response. Okay, thank you. So make sure everyone knows after they respawn, they stay in the respawn area and don't move. There will be someone to go with them where they need to go. Does any of the kill team want to say anything right now, or are platoon readers ready to move out to their own briefings? Do you have any more specific orders for hotel, say recon team? Do we have ideas where we should move at the beginning, or should we just stay near LC1 and wait for the safe start to end and then release the drone and look for the shield gun? You need to patrol near the landing zone of one. Probably scout the Sierra area 04563. Okay, then I will probably. We are currently 4 people, so I will probably split us into 2 fire teams and send other to the west and other to the east. Yeah, but I want the drone operator to overlook the. As soon as the safe start ends. Here, you got the blue through, bro. Yeah, I guess that's all for a hotel. Does Alpha Platoon or Bravo has any questions? Alpha is ready. No questions from Bravo. Alpha 1 here, we got both green and red smoke. Has anything been planned with those? From Kilo 7, for now, there is no exact plan, since we have a quite limited number of the smokes. So, in general, mark your own location with the smokes. Alpha 1 copies. Kilo 15 here. Remember to say to you guys to make sure of the ammo consumption, as we have unlimited ammo, but the ammo does not get there right away, so it might be coming with the respawns, but we try to get some ammo boxes to a safe location if possible. But keep in mind that you don't have backpacks, so you will run out of ammo quite quickly. That's all for me. We maybe want to load up ammo boxes with Bravo when we come in, to maybe make sure, just in case Alpha, we always have a spare box and it can roll with Platoon. Platoon can carry it as we go. Yeah, Nurmi, can you organize the... Yeah, I will coordinate the resupply with Bravo. Thanks. Yeah, we have plenty of time in the. How long have we got for late joiners to join? Sorry. Everyone can yeep after the safe start. They can join after the safe start, yeah? Yeah, but there is. After the safe start, they might get to the respawn first, so they need to go to. But yeah, everyone can yeep at any point. If there are no more questions from Plateau leaders, I think they can jump off and basically, brief their own squad leaders. Tää vittua mä tein, hänkö no? Alpha 1. En mä tiedä. Ykkönen, kakkonen ja sanan kolmannenkin tuolta vielä.
kohtaa. No niin, eli jos kuulin oikein, vaikka Scotti sanoi toista äsken, niin menemme siis alussa kolmeen huevyn, yksi ryhmä perä huevyn. Kattokaa. Mites noi on, mites noi spawnittu? No, ei se mitään. Kattokaa itsellä ne huevyn ja älkää istuko saman huevyn vieressä, jos on ryhmä jo. Joo, ei kai siinä sen enempää. Ilmeisesti meidät lännetään LZ ykköselle, jos silkkaa, hyökätään objektiivi ykköselle. Ei taida tämä kartan merkkaus näkyä teille tässä vaiheessa. Näkyy vain karttapeitteistä ja objektiivit. Joo, no ei voi mitään. Mä ajattelin sillä lailla, että jos me nyt mennään LZ ykköselle ja päästään objektiivi ykköselle, niin kehitellään nyt tuohon semmoinen suunnitelma, että metsään ja toi metsä loppuu parin sadan metrin jälkeen, vähän reilu 100 metriä. Mennään tuota mettä niin kuin pohjoislaitaa kohti sijaran nelosta. Pyritään pysyä kuitenkin piilossa, jos sattuu tuo aukeen puolella olevan vihollista sijaran nelosta. Ykkönen jäi sijaran nelosen metsään, kakkonen kolmonen hyppää tuonne Victor 8 metsään. Kakkonen on ykkösen kanssa hyökkäävät ryhmät, kolmonen jää metsän puolelle tukeen. Tullaan vähän niin kuin nordiistista ja pohjoisesta tuohon kylälle, jos nyt päästään sinne asti, että ei ole tapahtunut mitään kontakteja, mutta alustavasti näitä, ykkönen, kakkonen hyökkää ja kolmonen tukee hyökkäyssuunnat nordiist, nortti. Ja sitten katsotaan, mitä ihmettä tapahtuu sen jälkeen. Aris toivottavasti pitää meille ilmatukea yllä, niin sitä saattaa tulla. Yritetään olla pudottamatta omien niskaa, mutta jos tilanne käy pahaksi, niin pommitellaan sellainen, niin kuin mä huutelen radioon, että tuohon suuntaan tulee rakettia, jos kopteri nyt pääsee paikalle ja näin poispäin, niin katsotaan, joo, miten se menee sitten, mutta saattaa tulla semmoisia vähän lennosta heittelyitä, että jos me saadaan kopteri vain nopeasti paikalle, niin ja ette saatu kuulemaan radioa, jos mä ehdin sinne puhumaan, niin se saattaa tulla vähän yllättäen, että älkää ihmetelkö, mutta pyritään välttämään friendly fireja sillä sitten. Vähän on kyllä skeptinen kyllä, että kuinka nopeasti ne oikeasti pääsee, jos ne overaa jossakin kilometrin korkeudessa ja kilometrin etäisyydellä, niin siinä voi hetki kestää, että ne löytää meidät. Hei, nopea välikysymys, mä nyt unohdin tuonne, että alussa lähtökohtaisesti ländätään ainoastaan meidän joukkue, ja sitten se Bravo tulee perästä vissiin tilanteesta vähän riippuen. Mutta siis voi olettaa, että alussa sitä ilmatukkeja ei välttämättä ole, niin kuin, ehkä niitä koptereita ei välttämättä ole niinkään käytössä, jos ne joutuu roudaamaan sitä Bravoa heti perään. Ja sit yksi kopteri ja yksi tukano tukemassa meitä. Oliko näin? Nyt me lennät niin kuin brokkailin tämän kahdella kopterilla. All right, hyvää tietä. Joo. Ja sä voit haarissa alussa, jos osuu paska tuulettimeen tuossa mettässä ja siellä sattuu joku kopteri oleen, silleen niin kuin in station, niin siihen vaan rakettia saman tien vihollisen naamaan. Vaikka se ei osuisi, niin se on aina hyvä, kun niillä menee paska housuun sitten siinä vaiheessa, niin me taas tiedetään, voidaan vaan puskea päälle sitten, kun Kyllä. Satutteko muistamaan, että mikä kopteri jääpä tukea? Kansippi. Ei siellä ole mitään muuta kuin sitä. Eikö siis niin kuin mikä niistä kolmesta? En mä sen tiedä. Joo, no sehän selviä. Raimon kopteri oli ainakin se, mikä hakee sinuukin, että mä olisin ehkä valinnut joku toisen. Tuossa oli ykkönen, joka jää. Joo. Kyllä se selviää. Niin jo. Sitten lennetään tosiaan sinunkilla yhdellä kansipilla se toisen joukko, minne nyt lennettääkään. Joo, niillä menee oma aikansa. Ja meillä on niin pienet ryhmät. Jos tulee tilanne, että ryhmän vahvuus tippuu 3 tai alle, niin kyseinen ryhmä siirtyy lähimmän ryhmän partioksi. Siksi aikaa, että se täydentyy se ryhmä. Ja jos porukka pienenee, niin sitten meillä on yksi ryhmä, jota mä käytännössä johdan. Porukkaa kuolee riittävästi. Että 3 äijää kun on, ja tilanne sen sallii, ei tarvitse kesken tulitaistelua alkaa säätää, mutta tilanne kun sallii,
niin kolme äijää siirtyy lähimmän ryhmän partioksi, ja sitten mennään kahdella ryhmällä, ja jossain vaiheessa tiputaan yhteen ryhmään, jos porukkaa kuolee tarpeeksi. Tällainen, ettei aleta seikkailemaan vielä kahden äijän ryhmällä. It seems that both sides are ready, so we are proceeding to the mission. Happy hunting. Samaisissa me oltiin valmiina. Ei sillä ole väliä, ehditään osa. No mutta en mä että pikattu ollenkaan, vaan olisiko pitänyt olla sitten siellä kymppikralla kaikki. No tässä on se startin aikana. Aikaa ei hätää, selitän ihan just kunhan pääsin pelin sisään. Pistän radiot. Suunnitelma on, että menemme kopteriin, meidät lasketaan vihollisen viereen, kävelemme länteen. Joo, mä käyn sen kilometriä. Löytyykö valkyyriäiden kanssa? Eikö sun valkyyriäiden lento? Se Mars. Kyllä se lento se on. Jaha. Kukaan tulee näkyvissä. Jumppaa muutaman raketin tota landing zoneelle. Siellähän se menee. Ei se tiputa landing zoneelle, vaan tiputtaa tuohon Sierra ykköselle. Okei, ne sanoo Romeo-verkossa, että landing zoneelle. Mäkin oletin alun perin, että Sierra ykköselle. Siinä ehkä landing zoneelle. No, ainakin ne lensi ihan eri suuntaan kuin landing zoneelle. Voisi toivoa, että lentäjät nyt tietoisesti ampuisi sitä meidän laskeutumisaluetta, kun ne näkee, että kopterit lähestyy. Nyt tossa on muut kyllä ampuu tällä hetkellä. Kilometri siellä kaksi. Siis me innoin ne kopterit. Raketit matkalla. Valmistautukaa. Valmis. Ei näy leikettä puureissa. Oliks Kensu niissä kopterissa? Ulos! Ykkönen maassa. Kolmonen maassa, meitä ammuttiin singolla norppestista. Tänään hu... Laivaston hyljä. Ryhmät viidakkoon vaan ja mennään selkeästi mettän kautta. Ryhmälle tiedoksi, Alfa 3 otti sinkotulta jostain Sierra 1 suunnalta, eli siellä on vihollisen jalkaväkeä todennäköisesti. Kun pääsette vedestä pois, tulee kavaa pohjoiseen tänne puiden suojaan. Pusa vähän loukkaantui tuossa alas, tulos täytyy vähän paikata. Ei kaatunut. Kuitti, pääsitkö hiekalle asti niin herkkis, voi hoitaa sut. Muut puskikaan 100 metriä tuonne metsän suojaan. Pääsen jo. Herkkis voi kyllä hoitaa, vai siis hoitaako toi hammeri, kun se on se medikki? Sori, hammeri jo. Joo, hammeri on medikki, mä itsekin loukkaantuin vähän. En mä nyt tarkoittanut sitä akillisia jännettä nyt niinku kirjaimellisesti ihmiset. Kolmosella kontakti länteen 100 metriä laskeutumispaikasta. Pidetään asemat, tuhotaan jos pystyy, ei hyökätä päälle. Odotetaan tässä. Kakkonen ja ykkönen, okay. Kolmosen kympi tasalle tänne länteen, kun kerkeä. Ykkönen sai pari haavoittunutta laskeutumisessa. Päästään liikkeelle 2 minuutissa. Täysitys vaan sinne northwestiin, northiin.
Ne hoitaa vielä toisiaan tossa. Juu, odotellaan niitä itse. Tän kaksella ryhmällä ei lähetä sooloille kahdella tyypillä mitään. Kolmosta länteen vihollinen savuttanut omaa asemansa. Valkoinen savu. Boys, where are you? Mikäs se on? Last transmission, check your radio channel, please. Hammeri kauan kestää haavoittuneiden hoidossa. Vielä se kentti. Kakkonen puskee sinne viidakon pohjoispäätyä ja siitä länteen vihollista siellä jossakin. Northwest. Kolmonen taisto. Kyllä tää meikinkin ukko ynähti, kun hyppäsi siltä kopterista, mutta ei tullut mitään oikeita vahinkoa. Kuule, noin ne jännivammat syntyy. Joo. Nyt rupeaa talottamaan. Kahta vittu on jalkapuoli tulee. Kolmonen kaipas vähän tukea, mitä yritetään koukata pohjoispuolelta. Kakkonen pohjoispuolelta, meillä on kontakti. Kakkonen kontakti. Huomio katso, Northisti. Pystyis kolmonen, nyt käy peli liikkeelle. Ykkönen Cortex Northeastiin laskeutumisalueelta. Vihollinen tuo tulee ikontakti. Vihollinen siis CR2 North Eastiin 50. Toista siis ykkösellä myös vihollis kontakti. Oikein, CR2 North East 50 metriä ykkönen kontaktissa. Kuitti, pidä asema ja taistele, älä kuole. Näkyykö se enempää kuin yksi taistelija? Ei. No niin, pidetään sillan pääasema hallussa. Bravo tulee kohta kopterilla perässä. On joku vielä. Joo, mun viereen tuli granaatti. Mä oon vielä hengissä. On, haaris tulee tehdä asemme. Hammer ilmoitut siis heti kun sinne ja busaatte taistelukuntasi. Busa on taistelukuntasi. Kaikki muut paitsi minä. Kuuleeko Alfa 10, Hotel 1, 2? Joo, kempi kun. Joo, yksin tiedustelen tässä Sierra 6 maastossa sitten ja tällä hetkellä ei ainakaan Sierra 6 mitään havaintoja vihollisesta. Joo, me nyt taistellaan tässä Sierra 2 molemmilla puolilla länteen ja itään vihollista enemmän tai vähemmän. Ykkösen tuli taistelu hiljaa, niin vihollisella taisi olla vaan muutama taistelija täällä. Kuitti ykkönen pitää käydä edelleen asemaan, odotellaan se Bravo, niin saadaan tehdä se tiedetys. Okei, Hammer kunnossa. Sierra 6:lla. Puskia pohjoisen 100 metriä tänne viidakkoon muuryhmän yhteyteen. Pidetään nykyiset asemat ja varmistetaan tää sillanpää asema. Kuitti, ykköset tulossa lisää vielä. Kakkonen Herkki, se ei tarvitse puskea enempää kuin pohjoisen. Sierra 6:lla toinen kuorma-auto. Kakkonen. Kolmonen vetäytyy tarpeen mukaan ja Haaris pyytää sitä ilmoittaa. Ykkönen sai. Menettiin parikymmentä metriä pois tuosta kontaktista.
kakkonella tiuveen kontakti partio 30 metriä. Kaikki ryhmät huomio, ilmatukkeja tulossa meidän veestipuolelle. Ohjastan lisää raketteja, jos tarve. Kolmonen kymppitilanne. Kontakti suora North, olet meistä kuollut tai kaikki haavoittuneet. Lääkitämis menetettiin justiis. Kakkonen. Kakkonen. Päätlän vetäytyy koko ajan pikkuhiljaa irti, ollaan fine. Meillä on saa 20-30 metriä päässä. Herkkis mas. Lännes. Koko lota. Ykkönen taas kontaktissa, ei tappioita. Kaksi. Onko teilläkin taistelu hiljainen? Taistelu on hiljainen. Mulla on yksi taistelija jää tuonne joku 100 metriä eteenpäin. Sillä on joku partia tänne vihollisen päällä. Kyllä, kun sekä asema tässä tulee päälle. Alpha 10 kilo 15. Tää sun ykkösryhmä on ottanut aika hyvin nokkaansa. Okei, viimeinen tieto oli, että kaikki oli hyvin. Joo, granaattia tuli metästä ja täällä käytännössä ryhmä rullattiin ylittä. Jaakkanen tiedät, että vihan lähti nyt etenemään meitä päin. Kohtelua kontaktiin. Ei ole varaa järjestä perääntyä enää tappokaa. Ketään elossa, ilmoittakaa radio. Visua. Kotsi paljonko siellä on elosporukkaa, onko ketään? Kymppi, ykkönen, ryhmänjohtaja pystyssä, muut hiljaa siihen olettavasti 4 tappioon. No, kuit. Kymppi, kaksi. Kymppi, kolme. Kakkonen. Merkkaan kohta sijaintini, niin saisiko vähän rakettipodi tohon meidän etumaastoon? Haari, soit. Kolmonen kerran. Kolmoselle tällä hetkellä kontaktia, mutta epäilen meidän LC:n turvallisuutta. Mä vähän epäilen, että meidän lentokone tuli äsken tonttiin kanssa. Aha. No, näin taitaa tulla. Immonen, tarkennatko vielä, tota, mikä vihollisi? Me ollaan kaikki tynkiä. Tulkaa rantaa pitkin sijara ykköstä kohti. Me ollaan kohta siinä. Okei, alkamiehet. Chinookkiin, Alfan miehet. Varovasti, täällä on vielä vihollista. Alta 1 nouskaa Chinookkiin kyyti. Kakkonen on siinä. Veistäänkin Bravo guys. Also I thought we'd go. Kerran yks pohjoisen kontakti kakkonen. How many Bravo guys do we have here? Bravo. Eastiin pitäis olla toi kiihdot siellä. Pohjoisen, meillä on se 10 metriä päästä vihollista. Joo, puoliryhmää sitten liittyy myöhemmin mukaan, tullaan sinuukilla sen. Did we all die? Are you guys alive? Did Bravo 2 reinforce you? Well, from DPS, yeah. Alphasta, Bravosta.
kakkonen, kontakti tuhottu, kaksi haavoittunut tällä kertaa. Helvetin hyvä, mä itse tässä jeepillä nyt tullut sinne. They blacked out. Yeah, that's what happens to real people. Yeah, I shot him 4 times in the chest and he ran away. Näen teidät teidän salttipuolella 30 metriä. Oik. Viimeisenä siellä oli hengessä Scotts ja Kentsu vai? Tai ainakin Scotts. Näkyy Blue Fair Trackerissa, näkyy Hammer matkalla Sierra ykköselle. Ryhmä sai, me ollaan respossa. Muuttako ei jää kakkosella elo? 10-12. Montako teillä on elo? Kaikki on toistaiseksi, mutta kaksi on maassa, paikataan. Ai. Kovia poikia. Good copy. Kilo 7, this is Romeo 1. We are currently lifting with reinserts 14 at this time, proceeding to LZ1. Alright, we're putting you back in at LZ1. Hopefully we can touch the dirt and actually put you guys on some solid ground, but the Shulka is a bitch, so good luck. We'll let you know when to dismount. I couldn't hear you. We're in a problem. There we go. Kilo, what do you? Oops, that's there. Hold on, respawn. Do you have any orders for us? We are in the Chinook. Impact. Toast. So what are the sensors on the Chinook like? Are they like tech radar? Still like a ball of an enemy. Sierra 4, vihollista. Would you rather spend one week with Italian people, or would you hear Sisiusta? Koitetaan. Oh, and we have 1/8 medical supply crate, 2 IEDs, what's wrong with no, the Italian 1 people? IED, 1 basic ammo everything. Kit, and 1 medical supply crate advance. Okay, I'll leave the IED in there, because that's where this one okay, goes up. I don't have investment space, because they don't need people. Cool. Just double check. I'm sorry. We're starting our turn. Kakkosella kontakti myös länteen, yksi partio, toinen partio pohjassa ottaa jeepin irti. So. We're gonna see the... We're also gonna do a quick... Oh, with the Sisu, so you only have to like pick it and Sierra eat it. Sierra 3, not Sierra 3. Area 3, roll Z1, see if that's actually big enough to... Well, what's the question down between Italians and who? Hmm? Like smelly Italians. Area 3, no, but what's the other group you were talking about? Like these are the really bad kind, like really Catholic. They don't like anybody that's outside of Italy. They don't know how to make food. Like that you kind of Italian. You're saying that off to the customer center. Right, okay, so... Either you can spend 1 week with these Italians, or you can eat your Sisiusta. That's probably the issue. Oh, okay. Yeah. Okay, look out. Vi hotel 1. Sierra 8 näkyy vihollisen rakennettuja asemia ja konekivääripesäkkeitä. Mä näin sen äijän, se pakeni tuota Sierra 1 ohi, että tuolta pitu suota pit... Kakkonen, mikä tilanne? Kakkosen tilanne, kaikki pystys nytten tähdistetään länteen. Vihollinen otti irti Sierra 4.
Tarvittais ammus täydennyksiä. Go. Näkyy kartasta. Voi lähettää. Kymppi hotel 1. Sierra 6:sta northeasti metan laidassa lähestyy eteläänpäin vihollisen ryhmän. Meidän joukkue ei ole siellä päin, mä en se ei ole siellä yhtään mitään. Se on Bravo joukkue, mikä siellä päin liittyy. Kyllä, voitko välittää sen? Kaksi kertaa V-kirjainta. Se toimii! Samaa millä vauttaatte. Älkää hypp... Kopteri on aika korkealla. Okei, se oli mulle eri näppäin, mutta kyllä se toimii. Se vauttinäppäin toimii, joo. No mä jäin tänne, en päässyt ulos. Meikä pääs ulos, mutta on ihan paskana. Nyt ei ole akuuttia vihollisvaaraa, niin herkkis paikka itses vaan mihin laskeudut, jos pystyt. Että vart turhaa. Joo, me koitte uja tuohon rantaan tyyliin. Pikaaks. Onks hammeri vielä tällä taajuudella? Pääsis se kusakin poikkeen lopulta. Tarvitaan merikin tänne rantaan. Pääsin pois ja tulos rantaan. Nyt ei oo hammerista tietoa, niin ei oo merikkiä meidän ryhmässä. Vuotaa joka paikka, niin se saattaa olla, että se oli tässä, tämä elämä. Okei, okay, jällingit päälle pidetään äänetys pari muutakin ryhmää, jos saa taas merkki. Kolmonen, ykkönen. Kolmonen. Oliko teidän äijä tuossa respa-alussa? Joo, oli tulossa ne ilmeisesti. Kakkonen lähi kontakti. Is there any medics here? We could basically entire squad wounded from the landing. We need somebody to stitch us up. Cherry, Alpha 3. Onks teillä niin lääketemiestä teidän ryhmässä? Mitä? Onks teillä lääketemiestä teidän ryhmässä? Joo, lännessä on A3. Juu, sydän tykyttää varmaan päästä sinne murtuneella. Ei kerki paikkaamaan kaikki. Respawnaan sitten, jos tähän kuulee. Pääsitkö vastaan tänne etelä-iistiin? Army guy, ootko sä toimintakykyinen? No mä linkkaan sinne sitä mukaan, kun pääsen. Joo, army guy on siis paikkaamassa tällä rannalla näitä haavoittuneita. Okei, okay, kuitti. Pandaket loppu, niin tota... Anna, mitä pysyppä paikallassa. Sydän sanoo, tyky. Se on erittäin huono. Ei missä aika kovin pitkään varjelossa pitää, mutta tehdään mitä voidaan. No joo. Lähdetään nyt sen verran sitten. Oi jumalauta. No kyllä täällä nyt 4 kilometrin säteellä jotain lääkintämiehiä on, mutta on kyllä muitakin hoidettavia, jos nyt ollaan ihan rehellisiä. Tässä aika moni muukin otti osumaan. Juu, ei kannata ehkä tuhlata, kun niitä pandekeita on sen verran vähän. Niin... No. Saattaa lähteä tai... Mulla on nyt Busai herkkis mun luonne armikai hoidaksi vielä siellä haavoittuneena. Mä ekstraktoin mun turniketit näistä kuolleista.
koitte. Me ollaan tämmöisen mökin kohdalla. Mä en tiedä, jos sä näet, niin tuu tänne. Tämmönen valkoinen mökki tässä veden rajassa. Kymppi, yksi. Kymppi, hotelli ykkönen. Juu, Alfa 7 takaisin elävien kirjoissa. Ketäs täällä on kuulolla? Alfa 2, Alfa 1. Kakkonen. Onks kympistä tietoa? Se on varmaan kuollut tuohon mun eteläpuolella, en mä tiedä. Hotelli 1 tiedottaa, että tässä Jarkka Asin pohjoispuolelle saapunut myös yksi vihollisen T-vaunu. Joo, kakkonen sitten kympistä olisin kysellyt, eli varmaan kuollut. Oletko se kontaktissa? Se kympi pitäisi olla markkerin mukaan tässä mun vieressä, eli käytännössä Alfa 2 suoraan Southiin, tässä lähellä Sierra 1. Mikä se Sierra 1 tilanne on? Kakkonen, pääsettekö tänne jeesi, jos katsotaan se kympin tilanne? Armikai tilanne. Kannattaa tällä hetkellä irti äskeisestä kontaksissa. Otettiin haavoittuneita, en mene katsomaan tätä kympin sijaintia nyt tällä mun miesmäärällä, mitä mulla on. Kuitti. No, mä otan sitten joukkojen komentoon. Joo, täällä taas kiloverkko, eli ihan se. Onko sulla lääketemies Arvigai siellä? Me nähdään, me ollaan susta suoraan vestiin. Ei mun mielestä. Ja täällä on vaan kaikki kuolleita näistä. Ok, luuttaa arvokkaat kamat ja lähde suoraan vestiin. Me ollaan tässä vedenrajassa. Mä tuun vestiin, joo. Alfa, se on neljä kuollut. Alfa 1 on nyt saapunut respasta. Otettiin yksi tappio tuossa laskeutumisessa. Lähdetään nyt puskemaan länteen. Yritetään päästä Alfa 2 yhteyteen toistaiseksi. Kolmonen, mikä teidän tilanne? Sehän meni tosi hyvin. Joo. No niin, joukkueen johtaja nyt on kuollut. Alfa 2 on tällä hetkellä kärki meistä länteen noin kolmonen puolen kilometrin päässä. Lähdetään sinne, otetaan Alfa 2 yhteys ja katsotaan, olisiko meillä voimia jatkaa kohti kohdetta. Kakkonen, 7. 2. Pystytkö viittaa nykyisen aseman? Toista. Pystytkö pitämään nykyisen aseman? Pystyn, mutta jos tähän tulee kontakti, niin vielä pitää ammuksia. Tässä 7. Kymppi on vissiin maassa. Tänne tullut. No joo, no sinä, nyt sinua kutsutaan kympiksi, tästä lähti sen aikaan. Kyllä. Sitten kolmonen keräilee täällä itseänsä kasaan vielä, kun meillä on haavuttu puolet kopterikyydistä taas vaihteeksi. Selvä. Te olette nyt kakkosen tasalla, eli kakkonen on teidän nortissa. Minä olen teidän eessä. Mä sanoisin, että tulkkaa sitten tänne meikäläisen asemaan, kun vaan pääsette. Nyt varovasti koitan katsella, jos mä saisin löydän kympin täältä, mutta olette kuulla. Kympi, kaksi. Aaris, kakkonen. Edessä on sit omia kaksi ryhmää, ei pitäisi olla vihollista meidän omin välissä. Ykkönen, kakkonen. Ykkönen, matkalla sun kohteeseen. Me ollaan tuoreita respasta, voidaan jakaa sulle ammuksia. Kannattaa tosiaan, että mä haluaisin, toivoisin, että sä tulet pitämään näitä mun asemia ja mataan mun ryhmällä kokonaisuudessaan tonne Sierra kakkoselle täydän tämmöön. Meillä on lääkintätarvikkeet ja melkein kaikki ihan loppupaskana. Meillä on kuultu kerran aikaa vielä. Käyhän tää Alfa 1 lääkintätarpeet myös kuulu laskeutumiseen, mutta ammuksi on. Tullaan sun asemaan loppu. Joo, kunhan saahan se ykkönen tänne, niin jos saatte ykköseltä pikkusen tasattua sille kakkosen ja ammuksia, niin sanoisin, että otetaan toi Sierra 1 sitten. Vaikuttaa hyvin hiljaiselta. Ilmoituksia sitten, kun kärki näkee edessä omia. Edellinen herkkis joutuu vetämään
leviä, koska stamina loppuu, ei oo verta tarpeeksi. Tää on hyväksyttävä syy. Hammeri hyppää chinukki. Varovainen laskeutumisessa meillä aika monta tyyppiä kuoli edellisessä respa-alussa. Kolmonen liikkuu 100 metriä kuulla eteenpäin, että päästään se siirro ykkösen tasolle, että se ohi vähän parempaa paikkaa. Joku, että te saavutatte meikäläisen asema ihan justiin. Okei, eli kolmonen puskee tuohon siirro ykköselle tätä rantaa pitkin. Ryhmä mennään vähän enemmän pohjoisemmaksi. Kakkonen ja ykkönen, mikä teidän arvio oli siitä, että onko se kakkosen riittävästi ammuksia vai joutuuko lähteä hakkeellissa? Kuulet, tulkaa teistä pohjoiseen. Tässä vielä minä käyn hakemaan ihan reput täyteen ammuksia. Toistan, tulkaa pohjoiseen. Okei, tilanne näyttää niin rauhalliselta, että siinä on Sierra kakkosesta 100 metriä iisti, niin siellä näyttää olevan basic ammolaatikko. Haluatteko lähteä hakemaan? Auto täällä viimeisessä. Tämmöinen tässä meillä on ollut ajatus viimeiset 20 minuuttia, mutta ei olla päästy vaan irti koko ajan kontaktiin. Joo, no nyt te pääsette, meillä on no, kaksi ryhmää. Kolmannen pääsi just siellä ykköselle. Tosi iso aukko, pitäis mennä yli. Ykkönen, ykkönen sai, me päästiin tähän vihollisen ajoneuvon tasalla. Pidetään nyt siellä ykkösen pohjoispuolta. Kymppi, oliko se tämän käskyä? Herkkisinäkkiä toisen auton. Olitteko työ sen luona vai? Ei muuta, meillä on kolmannen. Herkkisasema on susta sopii. Eli oikeastaan minkälaiset näkyvyydet teillä on sieltä, lähinnä suuntiin, suuntaan Nord-West? Eli siis kakkonen, näettekö te Nord-Westiin sieltä, miten pitkästi? Otettiin just irti tuosta, siellä on pyteikkö. Ah joo, sori, eikö sekoite ryhmät, eli siis, eli siis ykkönen, jos te näette niin kun Sierra 1 tasan länsipuolelle, ok, jos ette näe, me ilmeisesti puotetaan Sierra kolmoseen. Ainakin Sierra 1 tasan. Saiko yksi? Toista. Hyvä näkyvyys pohjoiseen, ei vihollis havaintua. Täällä on hyötyä ajoneuvoja. Joo, entä niin kuin Nord-Westin näkyvyys, onko sinne? Aika huono, tää on viidakko. Kyllä sieltä vihollinen pääsee päälle, jos haluaa. Ei auttu mitään. Mä käynnistän tämän vähän, niin kuulin, missä tää oli. Älä käynnistä, tää voi olla vihollista. Saatku tai reilut on toi Mäki 2-3. Näytäkö se semmoilta potentiaaliselta? Missä Alfa 1 nyt on? Ykkönen sai. Käydään tiedostelmassa ja me muuten tiedetään, mikä tilanne. Ne lähti siitä autosta tonne lähinnä ajantakaa sitä, että meillä kolmonen on edennyt rantaa pitkin jo. Kuitti ryhmänjohtaja nyt tän aukean reunalla. Mulla on busa tässä mun vieressä ja herkkis musta Nord-Westiin. Kymppi kolmonen, kolmosella kontakti suoraan pohjalle 200 metriä sisämaa. Lähdetään busa Nord-Westiin tän herkkiksen luo. Saiko ykkönen, päästikö puskemaan kylykeen sieltä? Ykkönen saa ja lähdetään yrittää. Joo. Hetki, mun pitää... Kyllä mulla on hirveet kivuutta tornikettäväksi. Eli Alfa 3 on nyt meistä Southwestiin parin sadan metrin päässä kontekstissa. Heti kun me saadaan ryhmä kasaan, me lähdetään puskemaan suoraan Westiin tämän metsän läpi, yritetään saada kontakti siihen viholliseen. Ja mä sitä autosta Westiin päin olevan aukean laidassa. Westiin. Ja asemia tässä. Se pitäis sit siitä Northwestiin pitäis olla ryhmän, jos nyt oikein näen. Mä kuulen ne suoraan Westiin mun asemasta. Tuo ammunna. Okei, no me ollaan susta pohjoiseen varmaan. Jotteko te jo ohittanut mut sitten? Me ollaan suoraan Sierra 1 pohjoiseen, mutta sä et ehkä tiedä. Nyt me kuitenkin busa herkkis mun mukana, me lähdetään Westiin, yritetään saada kontakti tähän viholliseen. Armika ei seuraa sitä ammunnan suuntaan.
Järkkis, kuuletko? Se taas mennä tajuttomaksi. Herkkis kuoli, ei voi mitään. Pusa, lähdetään. Hammeri sillan päässä. Pusa, lähdetään. Kolmannen ykkönen, osaatko paikallistaa kontakti? Jos pitäisi heittää arvio, niin Sierra nelosesta south southwestiin joku 150 metriä. Ykkönen saa lähteä metsästä. Eli kolmosen mukaan Sierra nelosesta southwestiin. Täällä missä näitä havupuita, niin sen puolen metsässä oli. Olettavasti vihollista. Me lähdetään nyt etsimään niitä. Ja tuhoamaan toivon mukaan alivisrit päällä. Ja mikrodagria, niin ihan mahto sanoa missä on. Käytät harkintaa, se onko kolmonen lähempänä kuin meidän ryhmä. Tilanne ja vahvuus. 5 on täällä meidän kolmosen asemissa tuntumassa. Yksi tulee reppasta myöhemmin tai pitkän kävelymatkan jälkeen. Ei kontakteja tällä hetkellä meillä. Tarviiko tuoda täydennyksiä, me käydään ammuslaatikolla. Okei, onko sulla ajatusta, mitä haluat tehdä seuraavaksi? Siteitä tarvitaan, ammuksia on hyvin. Varmaan suojellaan tätä rantaa itse. Kohteelle tuli äsken joku rakettiisku, en tiedä kenen toimista, mutta näyttää aika paljon, että sieltä tuhoutui juttuja. Kyllä, joo, minä olen ihan samalla linjalla. Annetaan ykkösen hunttaan nyt sitä vihollista siinä nortissa, ja ota, että saa se kakkonen siltä sitten takaisin tänne päin. Toi masto on huono edessä, kääntään niin southwestiin. Kyllä on ajatus on, että se haluaa, että me otetaan toi objekti ykkönen sit kun pystyttään, mutta pitää nyt ensinnäkin huolta että mä... Käännyttiin Sierra neloselta southwestiin. Kolmosella on uusi kontakti pohjoinen, vihollista tulee pohjoisesta päin noin 300 metrin päästä. Ykkösellä näköhavainto vaikutetaan sivusta. Yksi pois. Mä yritän edelleen kontaktiin, mä oon täällä puolivälissä tää rinnettä. Törmättiin yhteen vihollista taistelua ja ammuttiin se. Mä näen tänne westissä olevalle rakennukselle asti nyt. Mä en tiedä, näettekö te niitä. Tässä aukeaa ja sitten westissä taloja. Musa jatketaan tonne westin suuntaan. Ne näyttäis meistä suoraan westiin. Kolmosella iski takaa kontakti meidän ihan vieressä idässä. Valkoisen savun seassa omat ja viholliset. Mä näen se savu, missä se oma ryhmä on, joo. Me ollaan sit savus tota westiin. Joo, mä oon savusta tuota northeastiin siinä harjantella. Puolessa välissä. No ehkä savusta nortinkin riippuen mistä päin katsotaan. Lähekkään ollaan kuitenkin. Maasto on tosi huono. Meidän on pakko mennä rakennuksessa. Me päästään tuota vihollista. Busa lähdetään eteneen hitaasti. Kymppi kolmonen. Tosi aukeilin, mä näen teidät todennäköisesti. Seiskavissiin kuulee meidän taakse kolmosella siis lähikontakti rannan tuntumassa. Mä tiedän, ketä muita omia kuoli tänne. Toinen tarvittaa silmäisku heti kohteelle, että meitä ei tule koukkaan nyt joku likki sieltä päin. Eli siis objektiivi ykkösellä ilmaa tukea. Kyllä.
hengissä. Yritän pyytää, kun... Tässä ykkönen, mennään nyt sinne kohdealueelle, yritetään päästä viholliset selkään. Okei, okay, no en pyydä sitten. Anna pala. Okay, everybody, follow me, please. Follow me. Yes, yes. Se tulee tarvitsemaan radioon. Me tällä hetkellä ottaa lääketetarpeita Sierra kakkosella. Kuulemma kestää 5 minuuttia, että tulee tähän. Sitten me päästään liikkeelle tästä. Kuitti, tulkaa rantaa pitkin. Osa jatkista vähän kyselyä, että olisiko mahdollista ainakin laskea semmos... Käännissä olevan kopterin nousu. ...tai jotain, kun kulma hirveet äijä ottaa lämää pelkästään, niin ottaa kopterin pihalle. No... Mä en menti tiedä, että mistä jatkossa on semmoista vaan kapaa. Tuntsa, minne mä saan tiputtaa? Mereen. No kun ne valittaa, että ne kuolee aina, kun ne lauluu. Sierra kolmosen laitoon. Sierra kolme. Joo, no se siis ei siihen heti kuole, mutta kun joka vitun raaja vuotaa sen jälkeen, niin lopulta siihen kuolee. Joo. Sierra kolmosen laiturilla. Jos kaikki on kyydissä. Ei oo kyydissä, ei oo kaikki kyydissä. Ei. Can you repeat? No niin. Nyt on Alfa ykkönen valmis. Ykkönen valmis. Mä en sano mitään selvää, mitä toi kaveri sanoi. Voiko lähteä? Kuuluuko? Ei tuu varmaan enää. Joo. Tota, tosiaan kuolin tossa hetki sitten, nyt reispasin just lähetän nyt kohtaan. Nyt hiljaa kaikki. Hiljaa. Ootsä päässyt joukkojen tilanteesta jiväärissä? Bravo 7, you spotted the enemy. Ei, ei. Confirm. Kyllä mä tietenkin pystyn, mihin sä haluat. Joonas. No. Minne? Sierra kolmosella. Otetaan ne tota... Itse destroy. Etelään. Ja mä sitten tien. Mä en nyt mene kannustaa. Mikä? Viiva, eikö niin joo toi korkeusviiva joo 028, eli siis niinku no, sautista 0 siihen iso. Pilotille tiedoksi silkat tuottu, voi mennä lyhempään. Minne joo, te haluutte? Tota, Sierra 3. No niin. Mäpä kysyn. Haluatko ihan sitä rannasta vai tuohon niinku kylään? Tuntsa, haluatko sä nää laatikot siihen laiturat kanssa? Ja käytännössä jos vetää kantraneen tyyliin, viski 4, viski 5 on pretty hyvä. Scotsi. Halusitko sitä ammusta niin johonkin? Sierra kolmoselle, joo, sinne tulee. Hei, mulla on vissiin radio, kun pikkardio taas riikki. Avaa inventori. Pitää on liikaa ihmisiä äänestä. Niin. Kopteri lähestyy, kaikki hiljaa. Sehän tossa on pilaa. Sehän suoraan laajaturilla. Se on joku tolppa. Siinä on kans toi levennys. Saatat sinne laiturin päätyyn. Ei vittu. Mä menen tästä. Piti tulla palloille laskeutumisalueen. Joo, voit mennä. Käy ulos. Ulos. Onks joku tavaa? Vieläkin te odottaa, että nyt merikä alkaa mennä. Joo, odotan kokonaan, sillä kopteri nousee vittuun tosta. Immonen, vieläkin te odottaa, että merikä alkaa mennä. Joo, tosta kulma tulee. Okei. Okay. Joo, me hengätään tässä ja mennään teidän mukana tonne. Me kolmistaan lähetä soloille tonne viidakkoon, kun vihollista vaikka missä. Joo, peli lähtee rohkeasti ilmaa. Armikai Hammer, ootteko radiossa? Pois sitä. Kyllä, Hammer on.
kuittu. Loppuryhmä saapui respassa. Me tullaan kakkosen peesissä sitten taistelualue. Tässä menee ehkä 5 minuuttia. Ja mä oon kakkosen, vaanko tää kolmosen tykönä täällä tuulinnassa? Siellä. Buseen herkistyssä odotellaan, että kakkonen huoltaa itsensä, sitten mennään niiden mukana tonne taistelualueelle, saadaan vähän enemmän löysiä. Luotetaan se kopteri tosiaan tyhjentälle, luotat siihen. Kakkonenkin. Mä otan se kopteri, mä oon sen. Enemies at object is one and... Kymppi, yksi. Revenue, kannattaa sinut tulla. Sano, missä omat pisviot. Ykkösen respat saapu. Me odotetaan, että kakkonen huoltaa itsensä ja tullaan sitten yhdessä köörissä täältä. Selvä. No niin, Herkkis. No me ollaan Sierra kolmosella. Tässä on Alpha 2 meidän vierellä. Heti kun he huoltaa, me mennään yhdessä isossa löysissä taistelualueella. Break. Loppujoukko eli Alpha 3 on joukkueen johdon kanssa meistä kilometri vestiin. Sierra 1 ja Viski 4 välillä taistelee siellä rannassa. Armika on heidän mukana, osaa kertoa tarkemmin. Joukko yrittää edelleen taistellen saada tuota objektiivien 1 kylää haltuun. Kuten näette, ei ole toistaiseksi onnistunut. Tulossa on patkaa savua. Minä olen sitä kylästä pohjoiseen siellä ylärintässä. Sain. Sieltä te haukkasitte sitä RPG:täkin siinä edellisessä hyökkäyksessä. Entis are popping smoke. Hammer, oletko löytänyt omien tykö? Joo, me ollaan täällä tulitaistelussa täällä hyvä, about jatkakaa. Sierra rannassa. Joo, hyvä, jatka vaan. Kymppi kaksi. No niin, Bosa ja Herkki, seurataan kaksi. 15-2. Ei täällä olla 15, täällä on ainoastaan 7. No, 7-2. Skotsi 2. Onko nyt verta ja stamina? Kilo 15 kuulee. Nyt on stamina ok. Eikä siinä, me mennään länteen ja ilmoitetaan vaan. Aika kuitti. Joo. Ykkönen tai kolmonen verkossa. Mä en tiedä, eikö se kuule. Me lähdettiin kokkaan viholle, sit mä huomasin, että sä oot tullutkaan näin perässä ja kävin kattoon, niin nyysin sulta sinkoon, en päässyt käyttää. Kakkonen, korjaa kolmonen, kilo 15. Reveli, kuule sen avi. Odota, mulla on kontaktissa kohteella. Juu. Kuitti, kakkonen tulos avuksi. Joo, se kutsuu teitä vissiin. Kilo 15. No. 15, ykkönen, lähetä viimeinen. Ykkönen kilo 15, ootteko sitä pystyssä ja mikä teidän vahvuus on? Puolet ryhmästä seuraa kakkosta respa-alueelta. Kokonaisvahvuus 5. Toistan, seurataan kakkosta pois täältä respasta. Ykkönen kilo 15, YK. Ykkönen, vahvuus 5, seurataan alfa kakkosta pois täältä respa-kuljetuksesta. Kuitti tällä. Ensi jos on talossa vielä, niin pyysin raketteja pohjoispuolelle kylää mettä. Kylän pohjoispuolelle tilattu ilmaisku. Ei saa tohon sanoa. Se on siellä kuitenkin totta, niin ensi on porukan kanssa lähitaistelussa. Kymppi kaksi.
Ykkönen, kakkonen. Alfa 1. Tässä tuumailin, kun Kenu on tuolla vitumaisessa kontaktissa eikä kerkeä vastaa radioa. Tuonne tulee ilmeisesti joku ilmaisku tuonne pohjoispuolelle objektiivi ykköstä, niin mä mietin, että jos tehdään se homma, mikä oli suunnitelman mukaan, että mennään se pohjoispuoli puhistamaan nytten sieltä. Ykkönen sai. Mulla on siellä edellisestä respasta yksi mies jo aika hiljasta, mutta kuulostaa hyvältä. Se on hyvä, että sä oot kässikoneessa. Seiska takaisin Alfan verkossa. Ja ryhmälle tiedoksi. Suunnitelma nyt se, että Alfa 1 Alfa 2 pokkaa tuon kylän pohjoispuolelle. Sierra 4 metsään puhdistaa sen. Kymppi on ilmeisesti maissa. Kylän haltuun sitä kautta. Eikö me olla aika lähellä sitä? Kyllä kakkonen siinä on. Kolmas ryhmä on tuon lähimpänä. No, ei ole kyllä vielä lähelläkään. Paskana siellä. Ykkönen, kolmonen. Oletteko kuulolla? Alfa 1. No ei sitten. Minusta tosta voisi ruveta ampumaan sinne päin, niin kuin sinne määrin. Sori, vastasko, oliko ykkönen? Menee tuohon aukiolle. Lähetä Alfa 1. Niin, mikä tilanne? Olette tuolla helvetin kaukana, niinkö? Saavuttiin just respasta. Mennään nyt tonne Sierra 4:lle, yritetään puhdistaa se metsä näin alkuun. Joo, itse asiassa näyttäisi kymppi olevan kans, vai eikö, tuleeko sitä meikäläistä, toi markkiri saattaa tullakin. Okei, siis silloin kolmonen on kylässä ihan paskana ja muista ei ole oikein hirveästi tietoa. Ja tulla namuvakassa. Mulla on Alfa 2 tässä mun vierellä. Joo, ja tosiaan mäkin tulin respasta vähän aikaa sitten, en ole vielä alueella, ei ole hirveästi tietoa. Eli käytännössä edetään vaan sinne namuvakan iisti puolelle. Se on ehkä toi mäki 2318, mikä istiin siitä, ja vilkastan pikkusen tilannetta. Jos pystytään, niin pusketaan lisää tietenkin. Seiska, 2. Joo, lähetä. Saako UAV-tiedostelua? Nyt tuolla Northwestissä näkyy se auto, minkä Latsi heppäs tuolla viimeksi. Pikkusen vaikea telettää puhutaan, kun mulla on noin radiot taas näköjään paskana, kun tulin tuolta... Annetaanko me jotain kakkosen mennä ekana tappelemaan, vaan mennä... Annetaan niiden mennä, meidän busalla vähän jäljessä. Tuolla kanaa vielä. Kuitti tälle, tässä tosiaan fundeerattiin jo ykkösen, että me lähdetään puhistamaan tuon Sierra 4 ja Whisky 8, ja mennään niinku sen vanhan suunnitelman mukaan, sulutetaan koko kylä, ja me lähdetään miettimään siitä sitten... Otetaan herkkis ryhmäkokoon siinä autolla, kaikki tiedetään missä se on. 7 kilo 15, avaa inventori ja sulje se uudestaan, niin saat sen päivitettyä sen reppuradio. Okei, okay, hyvä. Okei, okay, kolmonen, tarvitteko te lisää tukea sinne kylään, vai pistänkö ykkönen ja kakkonen tonne tyyli Sierra 4 5 8? Ei kannata tulla tänne kylään varmaan, me paikkaillaan täällä viikko. Okei, okay, eli ykkönen, kakkonen. Oliko teillä suunnitelmat selvillä, mitä te haluatte tehdä? Alfa 1. Lähdetään puhdistaa Sierra 4, jos ei kontaktia. Jatketaan vestiin kohti 58. Joo, tämä kuulostaa erittäin hyvältä. Mä menen tuonne kolmosen luokkylään. Mulla menee hetki, mitä sä tänne radiot uusiksi. Joo, se lähdetään Northwestiin kakkosen peesissä hidasta vauhtia. Päivitäpä teidän asema mulle. Ryhmä on Sierra 4 etelään 200. No niin, kymppikin pääsi täällä ylös. Joo, mä oon siellä kylässä. Joo, siellä on Alfa 3, pysy siellä kunnes... No niin, kuulenko mä Kentsun täällä? On joku järkeä. Pääsinkö mä linkittymään teihin? Joo. Et sä täältä metsästä meitä löydä, pysy siellä kolmosen mukana, jos näet. Onko sulla tilannetieto vai annako lyhyen selostuksen? Tiedän, kyllä mä kuuntelin tossa. Okei, hyvä. Ootko sä ilmoittanut kiloolle tuosta, että objektio 1 on otettu ennen muuta? Onko Hammeri alussa? En ole, mutta seuraavaksi, kun saa Hammeri on täällä auttamassa kylän
No niin, joo, hyvä. Joo, mä oon kävelemässä sinne kylään tässä hiljaa. Armikaan jäti hammeria, pysykää kahdestanne kunnassa. Ja päästään pois tästä virkosta. Kilo 15, tietysti saattaa olla se, että tuolla ylemmällä johtoportailla haluaa vetää kokonainen joukkue irti. Hammerin busa, mulla on nyt suoraan sieltä nelosesta etään, ehkä 50 metriä. Aletaan kääntyä kohti bestiä. Ja edessä on siis tosissaan omia Alfa 2 miehiä edessä liikkuu myös. Siellä minun on vaikuttaa tyhjältä, jatketaan 50. Ne menee Nordbestia päin. Joo, he voi mennä. Jatketaan me suoraan bestiin. Kyllä ne ohitti siellä nelosen, ei kontaktia. Jatketaan vestiä. Ykkönen kakkonen, siinä on pituun monen auki, niin myö kiertää etelästä päin tuo ainakin. Juu, meillä silmät tein. Annetaan teidän mennä ensin. Annetaan kakkosen yrittää eka toi aukio tuosta. Mennä samaan sumppuun. Ammuslaatikko myös ilmeisesti tämän Sierra 1 uudelle. Kakkonen ja ykkönen, nopea jalkamarssi tuonne lännen tielle asti, tsekakkaa mitä siellä mettässä on. Jos ei löydy mitään, niin tähän kylän ympäri mettään asemiin ja odotellaan lähtöä jossain vaiheessa. Ykkönen sai pikamarssi tielle. Tuleeko me tielle kanssa? Siellä me löydetään toisemme. Kakkonen ykkönen täys vahvasti. Tulkaa vaan. Kakkonen täys. Ykkönen täys. Joo, kyllähän näkyy tuolla saltissa ja siellä porukka pyörii. Rima, jatketaan suoraan westiin, tai jos olette kylässä, niin northwestiin tuohon päätiellä. Oletettavasti nyt ei ole kontaktia, otetaan kokoon siellä. Putkaatteko te jos edet tielle missä kohtaa, jos me tullaan tästä norttiin, niin milloin me saadaan teet kiinni? Aika suoraan 5-5 ja 8 välissä. Me tullaan pari sataa metriä norttiin. Siellä ollaan Alfa 1, tässä jokseekin tuttuja ohi. No niin, herkkis löytyy täältä. No niin, kaikki kasassa. Otetaan North East ihan pikkaset kai olla tässä. Hallussa. Pidetään asemia tässä. Tien varressa, otetaan silmät North Eastiin. Ykkönenkin. Ykkönen, valmis toimintaa. Meillä on silmät North Eastiin tällä hetkellä. Siirry länteen tie yli sen verran. Tsekkaa toi Southwestin aukee. Tarvitaan ehkä LZ:tä siihen. Southwestin tiedosten laskeutumisalue. Ykkönen sai. Okei, uusi käsky. Lähdetään Southwestin työn yli. Suojataan toi aukea mahdolliselle helikopterin laskeutumiselle. Jos joku tarvii patruunoita, niin mulla löytyy. Se on hyvä. Olisiko kellään ylipäänsä kiikareita? Mulla on, saat. Kysy vaan, niin mulla on. No selvä. Okay, tämä pohjoispuoli on... Pohjoispuoli on tyhjä ja maasto aika huono. Lähdetään Southiin, kierretään tämä auki, yritetään päästä niin tuonne rannan suojaan. Siellä mä olisin vihollisena väijyttäisin sitä laskeutumista.
On kyllä se vihollinen on lähtenyt irti, että ei tässä nyt ole kyllä mitään ilmeistä uhkaa nyt sille laskeutumiselle. 10-1. Hyvä maasto. Ei näy vihollista. Lähdetään pari tyyppiä tonne rantaan. Pitäis se kaistikko puhtaana. Sain. Mähän sanoin, mulla on vaikka mitä. Siitä luuttaa menemään. Armikaa ei ota puussa. Kiertäkää tosissaan sinne aukean eteläpuolelle ton tien ja rannan väliin. Kattokaa, että siellä nyt ei ole ketään vihollista. Muu ryhmä odottaa tässä, jos tähystys länteen. Armikaa sai. Pusa mennä. Mennä. Jopa pusaa katsoa tuota pikkumökki suoraan Southissa. Tavataan sillä keltaisella köksällä tuolla Southwestissa. Herkis Hammer, jäädämme tänne metsään tähystämään bestiin. Saako vähän edeltävää tilanne tietoa, mitä tulee tapahtumaan? Odotetaanko missä joukkue, että sitä jyppi sinne pohjaiseen vai? Kylän keskelle optitivin ykköselle Chinookki tulee kohta hakkeen meidät, ja sitä en tiedä jatkoa sitten sen jälkeen. Toistaiseksi tiedossa, että haetaan Chinookilla ja jatketaan matkaa jo. Kakkonen sai, eli saman vitun laskeutumisviijana lorossa mettätaistelu uudestaan. Kuittiin. Nave bunkkeri. Seuraava harjan suora, no ei ole suora, no 330. Sain. Näkyykö siellä ketään? Ei, mutta joku IT-asema tai muu vastaava. Ei voi laskea tähän tätä vahita. Tuo pitää käydä kattoa ensin nyt. 10-1. Siitä aukeasta niin northwestiin tuolla mäen Whisky päällä seiska. Joku naveasema. Whisky 7. Whisky 7. Vihollinen mahdollisesti valvoo tätä. Onko siellä vihollinen? Negatiivi, ei ole näkyvyyttä. Ei nähdä vielä. Voidaan lähteä tarkistamaan. Osaatko mun perässä? Ei mennä niin kauas. Tulee niin nopeasti lähtökohta. Sain. Älkää menkö, meillä on kopteri tullut hakemaan meidät tuosta kylästä. Ei ole aikaa. Osa, oliko sulla kiikareita? Ei oo. Se pitää käydä kattoo sitten. Älkää menkö, meille tulee kopteri nokkiin meidät tuolta idästä, tuolta kylästä. Ottakaa vaan asemat, että tähystäkää sitä. Mutta älkää lähtikö nyt seikkailemaan sinne. Meille tullaan hakemaan täältä kohta. Mä veikkaan, että tyhjä asema, mutta pitäis käydä tsekkaamassa. Juu, liikettä ei oo nähty kyllä tuolla Nordissa. Kun siinä on siis, on YK, siellä joku, se siellä silkaa asemassa, tai siis ei silka, vaan siis tuo Sergei, että se paskoo kyllä sen kopterin tuolta vähän kauempaakin. Break, 10-1, siellä on Sergei Whisky Seiskan asemassa. Ja voi näkyy liikettä. Kopteri tulee. Mä kopteri lähestyy, kerro missä se Sergei oli? Katsotaan se Sergei. Whisky 7 mäellä, navetettu bunkkeri. Tarkka asema Whisky 7, 100 metriä sauttiin. Korkeuskäyrä 3332 välissä. Kilo 1.5, eikö toi näytä kuitenkin raskaalta KK:lta? Yksi putki vaan. En tiedä, näin mulle kerrotaan. Whisky 7 etelään 100 metriä siinä meidän reunassa. Ne vetäytyy kylään nyt vauhdikkaan. Loput kolmosesta valmistautuu kopterin No niin, ykkönen, kaikki tyypit irti. Otetaan itään, meidät tullaan noutaa sieltä kylästä. Jättäkää se vihollinen. Mennäänkö me tuonne Chinookkiin vai? Oikein. Kilo 15, se on tiedossa se tuliasema. Tuli meille. Tämä tuli tarkoituksella teille. Akkonen kylös. Ryhmä kokoon tähän vesitornin viereen, missä on tää tuhottu vihollisen pikappi. Tu
tulee suoraan siihen kokoon tuli alueelle se sinukki. Kyllä ne sitten tietää. Tosiaan laskeudut täältä kolmoselle. Siellä on omat tiedustelijat varmistamassa tällä hetkellä, että se on puhdas. Chinookki laskee parhaillaan kyllä just siihen Whiskey 7 tuli alueelle. Ei voi mitään, mennään nyt kyytiin, kun se kerran on tossa jo. Ja helikopterin nousi. Ykkönen kyydissä. Haluatko sä pusaa nää kiikarit? No ei pitäis olla kaikki. Hei, haluat. Ja se on kiikari. Juhu, let's go. Ali, hei. Are we all in? Ali. Pusaa, haluat sä nää kiikarit? No voi, mä ne ottaa. Mä laitan tuonne inventoriin. Ota. Sain. Ole hyvä. Kiitos. Ryhmälle tiedoksi, joukkue tullaan laskemaan saaren pohjoispäätyön Eltsetä kolmosella. Lähdetään sieltä sitten varmaan hakemaan objektiivi viitosta haltuun. Alright boys, we're bringing in the landing zone 3. It's gonna be up to the north. Just keep that in mind. We're gonna be doing a little bit of a detour to make sure we don't get fucking schwacked. Mikä on muu strateginen tilanne? Objektiivi ykkönen on hallussa, onko mitään muita vielä hallussa? Can't pretty much hug the terrain. Kakkonen pitäis olla. Ykkönen ja kakkonen on meidän pointti. Ja siellä on Bravo on puskenut tuohon, no, Echo 6, Echo 5 asti. Can I keep your eyes out on that radar? Let me know if he spotted. Ai sullakin näkyy. Jostain syystä näkyy, ei pitäis varmaan näkyä, mutta näkyy. Tehtävän parametri tonne, että otetaan KV-objektiivia haltuun, mutta Tutsa haluaa kaikki. Yhtä. Ai näinhän se oli. Ja tosiaan palavussa ja tuossa tavussa on se ongelma, että se on siviilejä, niin me voidaan käyttää suoraan käsiä niihin kyliin. Yes. But it's a AAA. Ei niitä, niitä... Vaan ne käy. Jonnekin vähän. Ilmatorjunta. Tai siis ne on käytetty niinku koptereita. Tukana on kiloon käydessä. Me ei ole saatu kertaakaan. Niin ette oo oman niskaan saanut. Eikö se ole ihan hyvä? Me ei oo vihollisenkaan niskaan saanut. Otapa, mistä ryhmästä sä oot? Alfa 2. Kymppi 2. Okei, okay. No joo. Se on sattunut menee niin. Kyllä. Mennäänkö me nyt tonne objektin vitaselle ilmeisesti? Ok, kuitti. Mitä mä oon tilannut? Joo, laitoin vähän suunnitelmaa karttaan, että tuolla lähdetään liikenteeseen, kun ollaan matka. Muut on toteutunut. Ykkönen näkee. Mutta ilmeisesti tota niin ketsu hyökkää tuohon objektin vitaselle. Kävi sä the delta. Ja ajattelin varmistaa vaan, kun ollaan tässä. Ja ryhmälle tiedoksi, kun laskeudutaan Eltsestä kolmoselle, niin me tullaan olemaan joukkueen eteläisen ryhmä. Lähdetään tuonne November 7 mäelle, otetaan se haltuun. Niin sä kiikarat raivus kopterista, on kaikki hyvin. Close 7, siis Alfa 7. Tiedustelin mukaan laskeutumisalueella jo vihollista, mutta kyllä me viimeksikin nähtiin, miten se toimii käytännössä. Close 7, Alfa 7. Can I coming up to this OZ? Let me know how it looks. Ei oli sitä jo siinä lähellä, mutta siinä ihan sitten laskeutumisalueen vieressä. Niin, en lukenut sitä pientä printtiä, mikä siinä tiedustelun raportissa oli.
Laskeutumisalue on selvä, mutta siinä vieressä. I mean, that is the right one directly in front of us. It should be big enough. Kentsu, mä sit epäilen, että meillä ei oo kassia käytössä tuota heti ton laskeutumisen jälkeen ainakaan. Joo. Mennä häiriä tuota kiloa, kun se antaa tulikomentoja tuolla tukalla tällä hetkellä muualla. 300 metriä. November 6 sellaista Sergei. Missä? November 6. Ei haittaa meitä. Joo. Paitsi ykkönen, älkää meikä kuolee. Hei, ulos. Ulos. Nämä ryhmät lähtee suorittamaan omaa sektoria, kattokaa kartoita. Ryhmä lähetään tänne South Eastiin seuraavalle tietä ulos tästä compoundista. Tie menee South Westiin. Joo, korjaus, jatketaan tien mukaan South Westiin. Siellä oli tosiaan November 6, että havaittiin jotain vihollisen ilmatorjuntaa. Omia on tuota Espoo. 10 kilo 15, niin mutta katso sieltä Hotel 1 alueella, niin älkää ampuko omia. Yes. Jatketaan tätä hiekkapoltua tonne päätien viereen. Se, siitä merkistä käännytään oikealle ja lähdetään Southwestiin tien pohjoispuolta. Joo, lähdetään mukin. Ja puhdistetaan... Yksi ryhmä, oma ryhmä veti tuota vestiin suoraan silka, tien viereen. Vihollisvaunu... Pois! Maan! Siinä valaminen, kunhan vaan nähdään. Se on vissiin meistä Southwestiin ja kaukana jossain tiellä. Tai ei nyt kovin kaukana, jossain kilometrin sisällä kuitenkin. Kuulin, kun ne ampui tuonne Northwestiin, osui ne iskut, mutta itse vaunua ei kuulu. Ja tracerit tuli sieltä Southwestista, kyllä se oli ihan oikein se havainto. Ykkösellä ei tappioita. Herkis, kohtasi asfaltitien. Kakkoinen tila. Odotellaan tässä hetki. Turhan kävää kuulemaan sinne. Kakkonen aivan paskana. Lääkittää. Mille veikkaa, että se on November 7 se silka. Noniin, aletaan paikka. Suunta ja Hammer, meistä Northwestiin. Kakkonen otti isot tappiot. Yritän löytää ja auttaa niitä, jos löytää. Joo, autetaan. Jossakin maassa. Se on vähintään 6 miestä, jos pitää arvata. No kakkosen ryhmässä 2 siellä. Ettekää ne. Mä saan itteni hoidettu. Se on varmaan joku tajuttomana. Tai aivan varmasti on. Jos ei ole ketään tajuttomana, niin ihmettelen suuresti. Nämä siinä rannan puolella varmaan. Jos on saanut November 6, ei kyllä oikein mitenkään päästä sinkun etäisyydellä. Okei, okay, Kentsu kuuluu. Mun mielestä se tuli sieltä November 7 suunnalta enemmän. Okei, okay. Sit toi. Herkki Soni, November 6 Eastin tässä isojen tietten risteyksessä.
Okei, no me tullaan sinne. Hammeria hoitaa haavoittuneita. Eli Buse Armikai lähdetään herkkiksi luo. Joo, liikkeelle. Et ole varmaan herkkis kuullut moottoriääniä sit silkasta. Ykkönen, teillä on hyvät asemat eteläänpäin, pitäkää se sehän on meidän perseessä, jossa mukaan November 7 on. No, kolmosen tilanne on, menetettiin puolet meihistä tohon silkaan. No, kuit. Toista ykköselle me yritetään etsiä sitä vaunua senkon kanssa tällä hetkellä. Se voi olla aika kaukana tai kylän suunnalla. Joo, hei, siis semmonen tiedoksi, tän tulee koko joukkueelle, mutta tota, toi, meillä on se Tukano käytettävissä, jos vaan spotataan se silka suhteellisen lyhyellä varoilla. Ajoneuvo tulee päin tätä isoa tietä. Se koitti jo kerran katsella sitä itse, mutta ei saanut enää silmiä. Jos se joku rekka, niin jäljellä sit tuhlasta sinkoa. Ei, se on okay. Teknikaali. Teknikaali tiellä, ykkönen kontaktissa. Ajo ohi, perkele. Ammuttiin kyllä. Hyvä, hyvä. Ne on vielä elossa siellä. Koko lataa. Mun mielestä se auton takana liikettä. Olisiko joku hypännyt kyyistä sinne pöpelikköön päätien toiselle puolelle? Herranna. 10-3, mitä sä oot meidän tavoitteeksi, kun JVG alkaa puskea selvästi meidän päälle. Vihollinen jalkautti November 8 etelään. Ykkönen jatkaa tulittamista. November 8 haltoja ja puolustus siihen. Ykkönen sain. Mä puskan niin rakennuksiin, missä on se kaivinkone pihassa. Kuitti, nyt vaan tuhotaan se hyökkäävän vihollinen, ei päästään niitä tappaan, että me on haavoittuneet. Onko ykkönen missä? November 8 risteys. Kuski on kuullut siitä autosta, mutta yksi taas mennä just sinne mehtään. Kymppi 2. Busa, ootko elossa? Kymppi. Busa elossa. Kakkosella 2 menehtynyt. Lähdetään southeastiin tästä November 8 itäpuolelle ja putsataan se. Alfa 1 nyt pidetään asemat ja ei päästä sitä vihosta hyökkäämään sieltä Alfasta. Korja southeastista. Oli tuo vihu, ketä ammuttiin just tuohon. Kolmonen liikkuu numero 8 länsipuolelle, tai heti väliin läheisyyteen. Kaatun vierään ammuttiin joku, oliko se on aika hyökkäys? Joo, ja pitäkää se ykkönen pitää asemat, jos pystyy nyt. Peräännyttekö te sitten, missä se ampuminen tapahtuu? Ammuitte mua, ammuitte mua! Apua, tarvii medikkiä. Jo 7 lähes November 8 kiinni, norttipuolelle. Ammutte edelleen minua. Onks toi vihun tulta, mikä tulee sieltä just November 8? Ei oo, ammutte omia, ammutte ykköstä. Mä oon sinne auton luona nyt. November 8 omia tällä herkki, hetkellä. Herkki, auton luona, joku ampua, niin... En tiedä, onko vihollinen. Tuuli 6, täällä on niin paljon omia ryhmiä, että kattokaa mitä ammutte. Tässä on ykkönen, se etelästä tuleva vihollinen taisi olla yksi teknikaalipartio, se on tuhottu. Ei tappioita, haavoittuneita vaan. Menettekö te tie yli sinne Sauttiin? Ollaan sinne auton luona. Kenellä on November 8 lähellä medikki tarvii lääkintää? Vihollisen teknikaali, mikä on sammunut. Se on ykkösen tietysti. Medikki hoitaa täällä haavoittuneita. Mä tuun sinne kotiin. Kolmonen, kun valmis liikkuu. Meillä on joukkueen johdossa tulee haavoittunut myös tähän risteykseen, eli hammeri valmiina. Tuonne November 7, tuonne rekkeryhmän perään, mikä kärjistä lavukukka. Ryhmä täystys edelleen Southeast. Kolmona. Alfa 10, kilo 15. Kymppi. Mikä sun näkemys on, että mitä sä lähdet toteuttaa tätä sun autoktiivitasta? Kusketaan mettää pitkin ja pyritään pysyä suojassa sitä silkkalta. Eli vedättekö te November 7 läpi ja sitten sieltä aktiivitasolle? No katsotaan mitä maasto, mutta voidaan me vetää siitäkin pidemmäksi länteen ja
saartaa toi objekti. Kuka ampuu? Kuvitti lähinnä vaan niinku Cassin kannalta relevanttia tietää, mitä te haluatte pyörittää porukka. Ei myö. Hammeri anna mulla verta, mä oon menottanut sitä ihan hirveesti. Ei oo kova luotto siihen nyt tällä hetkellä. Kymppi kolme. Meitä on puhumaan sitten omaa kiverkäytä tällä hetkellä. Meillä lähikontakti tuli tämän viidokos vastaan. Jes, joku kirkas tossa vielä. Ei meillä taitaa olla vihollista meidän välissä. Me tulee Southwestin November 20 vielä. Mikä Southwest? Kakkonen koukkaa takaisin pois puolelle. November 20 ja länteen sitten. Kakkonen sai. Toi on kyllä pohjassa toi ammunta. Selvä. Laitan verta. Todennäköisesti on myös jalkaväki uimeja liiveihin tällä hetkellä. Kyllä AK ampuu meistä pohjoiseen, eli sieltä mistä tultiin. Saadaan kiväärikranaa. Yksi huomaa. Iloisesti. Kässiä varmaan tarvittais. Kolmonen edelleen lähikontaktia. Suorattu neljä vihollista, mutta koetetaan selvittää vähän enemmän. Minne sattuu. Mutta nimen huuto. Busa Harmkaat kylässä. Busa Harmer. Mahdollisesti silka kuuluu lännessä, moottori jää etiäetäisyyttä. Okei, okay, lähdetään hitaasti vyöryttää pohjoiseen, puhdistetaan tämä metsä, että jonkun verran November 8 pohjoiseen 50 metriä ainakin, ja sitten katsotte sinne länteen, älkää meikä kolmosen kanssa samaan pakkoon. Kuulen omia tottaan North Issa, yli generaali siellä huutaa. Joo, silti jatketaan. Vyöryttää hitaasti pohjoiseen, siivotaan tämä metsä. Kolmonen, osaatko arvioida yhtä kuinka kaukana suunnille tuli se silka? Äänihavainto vaan, länsi. Joku varmaan kilometrikin voi olla matkaa. Harrait. Elikkä tiestä kolmonen nyt puksaa tätä lähimaastoa. Siellä on, siellä on tapio. Kakkosen ja kolmosen välissä vihollista. Eastin puolella. Joo, tarvittiin voittaa. Eastin puolella kuitti. Me tullaan sinne päästä. Ykkönen lähtee Novaran kasista pohjoiseen, puhdistaa tätä metsää. Täällä on sit omia nyt ihan vitustissa. Jo ykkönen sai, mutta ei sitä vihollista tänne voidaan jättää tapaa metselkään. Kakkonen tila. Kakkonen tässä. 10 metriä sinusta itään. Tuhotti yksi vihollinen. Ei haavoittunut, että käsi sitä lentää. Oma tulee, älkää ampuko. Oma. Kolmonen lähtenyt alkuperäisen suunnitelman mukaan. Kakkonen tuhosi yhden vihollisen meistä itään, se oli varmaan tää tyyppi, jolla etsitään. Joo, ilmeisesti HT1 tuhottu, kun se karttamerkki näkyy vähän tolleen, mutta pysytään sieltä silkata piilossa, kattokaa semmoista reittiä, se on suojassa. Joo, ja oletetaan, että siellä on vihollista. Jättäkö liikettä vai? Ja lähdetään nyt muukin liikkuun, niin ei jäädä tänne kyttäjälle, jos nyt yrittää hyökkäilevää. Mä oon nyt saapunut tänne meren rantaan, ei vihollista. Oletaan, että vihollinen tuhottu. Joo, ykkönen kolmosen perään ja kakkonen viimeisen. Ykkönen eteni pohjoiseen meren rantaan, ei vihollista. Valmiina uusiin käskyihin. Kolmosen perään November 7 kohta. November 7. Uusi lähikontakti etelä Southeast. Ryhmä. Northwestissa ammuta. Kyllä, Northwestissa on omat taistelussa. Ryhmä kokoonnutaan taas nyt siihen November 8 risteykseen. Sitten kun kaikki koossa, niin lähdetään pois täältä suorittaa seuraavaa tehtävää. Kunnossa. Mistä vitusta meitä ammutaan? Tuossa on tommonen kivi tien vieressä. On siinä ruumis vihollisen vai? Kuitti kakkonen ampuu sen sitten. Mitä oli oma vihollinen päällikköä? No, siellä on omia kun. Okei. Tässä on taas haavoittuneita aivan vitusti. Mä kanssa siihen kivelle. Hammeri maassa. Tätä kuuluu silkkaisia ja Westin Nordwest. Kuuluu lännessä ajoneuvo. Armin kai jatkelossa.
Meikä paikka Armika, että näyttää pahalta. Koitti, eli Armika ei hammerimassa. Ykkönen viimeisen kivelgranaatti sai kahden miehen tappiot lääkärimiesmaassa. Tässä anna sille yksi kierros tai CPR, kunnes se saa, ei se saa pulssia. Anna yksi kierros CPR, niin pysyy vähän kaossa. Ei, onko toi silka, mikä kuuluu sautissa kalumperin? On. Silka kuulostaa jo nyt poispäin. Alfa 2, 1. Kutsimme joku kakkosta. Onko lääketämiehenne elossa? Löytyneen. Alfa 1, 2 tappia on November 8 risteys, mukaan lukien meidän lääkintämies. Voitko auttaa? Voitte pistä menemään. Enaks etelään risteys menee. Viimeisin tuli joukkueen verkkoon. Kuollo. Lääkintämies on tulossa. Tuu sinne päin. No, ei jäädä sitten ihmettelemään sitä ruumista, vaan tehdään toimintaa. Tarviks jeesii sinne? Pitää nyt täysin sinne Southtiin, odotellaan, että saadaan lääkintämies paikkaa. Täällä, täällä. Kakkosen lääkärimies saapui. Meillä menee ehkä 3 minuuttia, että haavoittuneet kunnossa. Löysin kolmosen lääkintämiehen kuolleena. Niin mä kakkonen kymppitilanne. Kakkonen. Mitä kuoliks se? Northwestiin se menee tässä. Meillä on kahden miehen tappio, eli 1+3 tällä hetkellä. Sain. Kakkosen lääkintämies hoitaa hammeria. Odotellaan, että hammeri on kunnossa ennen kuin lähdetään liikkumaan. Mikähän kukahan ähkii tuossa kiven toisella puolella? Voi joku tarkistaa sen? No, nyt se kuoli. Hammeri on kuollut. Sain. 300 kuoli jäi. Jees, täällä ei ole sit muita haavattuneita enää. Ei vittu täällä mettä, se on jo vitusti vielä. Joo, penaks täällä ei ole muita enää. Voit palata ryhmässä. Kyllä, kaks. Sain. Joo. Olisiko semmonen pieni tukoma pohjaisesta etelään, November 7 ja meidän väliin? Sanoisin, että tällä hetkellä ei, koska ne spottasi vihun silkan, se puotti yhden meidän kopterin ja ne muut koittaa tuhota se silka. Et ne on varmaan hyvinkin kiinni siinä. Koitte tän. Kolmeen tarvitsi just tuhota tuohon mun eteen. Otetaan irti tien tasalle ja katsotaan sit mitä tehdään. Okei. Okay. Takaisin sinne November 8 juura. Noniin, ryhmälle tiedoksi Alfa 3. Meidän kärkiryhmä nyt otti vähän dunkkuun tuolla. Joukkue kokoontuu tämän päätien viereen ja tehdään uusi suunnitelma. Eli pidetään nykyisestä asemasta täysin Southtiin. Ykkönen sai sen sijainti November 8, West 50, vahvuus 3. Kakkonen vahvuus. Kakkonen, 1+3.
Okei, siellä nyt tuli tieto, että LZ3:lle puotettiin jotakin vahvistuksia. Oletan, että bravo. Ok, tervetuloa. Me ollaan tässä tiellä eikä pystytä liikkumaan. Meillä on nyt enemmän kuin puolet tapaa. Tai hei, ne voi itse asiassa olla meidän respojakin. Mä en saanut kiinni, että ketä ne puotettiin, mutta ne sanoo vain, että vahvistuksia. Oletan, että joukkueen suuntaamaan odottaa joko ilmatukea tai vahvistuksia. Hyvä. Toistaiseksi me ei ole päästy ollenkaan lähestyä tätä kylää. Siellä oli kovin sen jälkeväki, tai sitten ilmatorjunta on tuhonnut lähestyvät joukot. Kakkonen on ottanut tosiaan nyt irti tämän moottori, South East, kuule kukaan muu. Tien itäpuolelle, pitää tässä asemia, kun nostaa vahvistus, että tulee käyset kolmoselta. No, kuit. Herkis, onko se auto, mikä tuhotti aikaisemmin, vaikka 106? En osaa sanoa, joku kävi siinä autossa itse asiassa ihan äsken. Siellä on omat niin pyörii siinä. Okei, okay. Ja tässä just sammuttaa sen moottorin. Väärä hälytys, siis. Ei vihollista. Joo, kyllä omat pyöri sinne autolle, niin taas on sisässä, mutta tässä moottori ihan. Mun mielestä Sautis oli joku moottori ääni, mikä loittoni. Hävis nyt. Voin kauempana siellä voi ajaa vaikka mitä. Sinne ei kukaan näe. Armega ja 6 muuta. Rantautunut LZ3:lle. Yrjimän sijainti edelleen November 8 itä korjaus länteen 50. Ja siellä tien varassa. Oikein, joukkue ei ole päässyt eteenpäin. Mikä ihmeessä oli se kontakti, mihin mä kuolin? Veikkaisin Friendly Firea, mutta en mä voi tietää. Kympi, joo, sama. Joukot oli kyllä ihan yli ympäriinsä siinä. Kolmosen jämät laskeutui tänne LZ3:lle. No okei, tulkaa November 8 kohti vaan täällä me ollaan. Selvä. Päivän polttava kysymys. Kyppi. Vaanko edelleen tossa meidän selän takana joku yks vihu siellä ninjaa. Kolmonen palko teitä tulee. 1+3. 12. Kuitti, pystytkö sitä jatkamaan tehtävää? Lippa tyhjänä, mutta yks käsittelymatti vielä löytyy. Southwest lähellä. Yrittää voittaa. Meillä on kokonaisvahvuus kakkaan. Ykkönen kontakti Southwest päätien mukaisesti. Vihalle sijainti November 7 etänä. Vittu ammu!
tulee Southwest sen päätien merestä. 2 minuuttia tässä vahvuudessa. November 8 pohjassa. Yksi! Toivottavasti on oma. Tuli tänne päin kuitenkin. Niitä on vielä kaksi, ainakin kaksi. Onks valkoinen savu oma vai vihollisen? Omi ainakin sisällä valkeassa savussa. Ykkönen heitti punaista savua vihollisen suuntaan. Musa haavoittu. Tien puolesta on vissiin ammuttu. Saattaa olla viidekossa vielä yksi. Sinne Northwestiin päin. Älkää häiritkö punaisesta savusta enemmän vestiin. Auto on jo tuolla Southwestissa isolta sieltä ohi. Eli ne on jalkautunut tuonne Southeastiin päin tiestä. Sain. Ykkönen havainnut ison rekan jossain päätiä November 6 etelä. Vihän on varmaan jalkautti ryhmät sinne ja yritti hyökätä. Siis tuolla Delta 9 suunnalla Southeasti, niinkö? Vai missä se oli se avainto? Ootapas. Kattoo karttaa, niin... Southeast on Delta 9 rannikolla. Ja on Delta 4 niin sinne rannikolle päin. 10, 2. Elikkä teknikaali, ainakin 6. Mikä meillä on nyt tämän gameplan, jatketaanko me vähintään kuudesta yritystä puskuu länteen. Joo. Tässä vai otetaanko me nyt mitä ja... Nyt tekis mieli ottaa irti ja seuraava läpi, mutta katsotaan saadaanko kopteria. Joo, paikkasi itseäni torsoja jalkaa ja... Mun mielestä tää on aika turhaa koittaa puskea noin kapeat rännistä tuonne. Haitumaasto on tippu varmasti omiakin. Meikä menee vähän eteenpäin, kuten nähdään. Siinä oli Southwestin tätä tietä pitkin, tien reunaa pitkin, niin siinä oli vihollisia. Oikein, mutta siihen tuhottiin ainakin 3. Joo, hei, Kentsulle, ja oikeastaan vähän muillekin tiedoksi, niin mä katsoin, että meillä ei vissi ole hirveästi sivussuojaa tuohon Northwestin suuntaan, niin mä nyt liikun pikkusen siihen suuntaan ovikelloksi itse. Eiks kakkonen kato Northwestin? Nyt tarvittais verta. Kakkonen kattoo Northwestin. Veri on responssissa. Ei mulla on verta, mutta mä voin antaa sitä sulle. Joo, mä oletin, että oli enemmän tonne niinku Eastin suuntaan. Juu, ei mitään sitten. Tilanne on kunnossa. Se vihu kuitenkin pääsee iholle, että sen verran lyhyet matka me nähdään. Joo, siltä se näyttää täälläkin. Välitietona kaikille, niin Romeo 3 näköjään, että kuulemma tuli justiin tontti. Eli siis sen lisäksi, että Romeo 2 meni joku 10 minuutin sitten. Mulla ei ole tietoa, onko meillä varakoptereita minkä verran. Siis otetaan vaan hyvät täystysasemat tuonne Southwestiin. Mä en usko, että joukkue yrittää uudelleen hyökätä kohteelle tästä suunnasta. Mäpä kysyn, mikä sellainen tilanne. Meillä on 2 kopteria tullut tonttiin tässä. Kuit, tosissaan, eli tuonne Southeastiin ajo 1 auto, eli siellä on vähintään 1 vihu on siellä jossain. Okay. Kakkonen, ykkönen. Meidän kyläs. Tuonne Delta 9 etelään ajo vihollisen pikappi noin pari minuuttia sitten, ne varmaan jalkautti sinne joku partion. Kuit, me mennään katsomaan. Riittääkö meitä miehiä muista ryhmistä katsomaan Northwestiin? Ykkönen, onko teidän länsipuolella vihollista edellään? Hyökkävä vihollinen varmaan tuhottiin, ei kontaktia ainakaan 3 minuuttia. Lähden vähän tiedostelemaan länteen päin, päästäkö me etenemään. Haluatko, että tiedostellaan November 7 pohjois- vai eteläpuoli? Pohjoispuolelle reittiä tulee sieltä Southista kohta vihollista, niin päästä liikkeelle eikä saada kopteria mihinkään muualle. Ykkönen sai tiedostella November 7 pohjoiseen. Kakkonen siirtyi 150 metriä. Okei, ryhmä saatiin uudet käskyt. Joukkue haluaa, että me tiedostellaan November 7 pohjoiseen, eli toi metsäkaistelle tuon mäen ja rannan välillä, pääsisikö sieltä eteenpäin. Eli lähdetään nyt tuonne North Northwestiin, kunnes nähdään se kuplan juuri ja käytetään sitä suunnistusapuna. Edessä ei ole sitten ollenkaan omia. Kuittille ollaan kärkielementti. Oikein, yksi ryhmä on kuollut ja kakkonen suojaa tuota meidän selustaa. Sitten Delta 9 kokkalla pihoiselta.
Skukka on tuossa meidän vasemmalla. Jatketaan norttiin ja sitten katsotaan sen metsä meren ja kukkulan välillä. Ykkönen löysi vastaanottokomitean. November 7 pohjoiseen 5. Vetää moi. Alfa 10, kilo 15. Ari, kolme äijää on siellä. Huikkaista. Ei edetä, ei edetä. Vaan ota teltta 9 haltuun, sinne tulee kopterin automateet vittuu täältä. Do? Okay. Flying turn, turn again. We don't have a medic though, so I don't know how we're even do. Date. We're hanging out. Well, we're down to 3. Yeah, well, I got one time casualty here I'm trying to save, but. Doesn't feel a little blood, not much I can do with that. Hello? Who's the one to ask you? Hey, okay. T'as de la chance, tu respawn. Ah, non. Ouais, je trouve ça. T'as de la chance, hein. Vraiment, je suis mort au moment où il y a eu plus de tickets.
Fune. Regarde-toi, mon fils. Là, c'était les mecs de notre squad. Non, je suis mormant. Je suis en spec. Regarde l'ennemi capitaliste. Oh là. Oh, oh le team kill. Oh là là. Ouais, j'ai eu un gars aussi, mais je sais pas s'ils l'ont revive ou pas. Ah non, il est mort. Let's go. Ouais, bon, là. Attends, je crois que je les aime dès maintenant, moi. Hirachi. Alors. De toute façon, tu verras le replay en fait. T'as un replay très détaillé. Non, mais oui, voilà. Ils ont un replay très détaillé, eux. Et tu vois, t'as mis inconscient qui, t'as touché qui, combien de fois et tout. Sound muted.
numero mieleen, että niillä olisi niin 17 rakettia per kopteri. Tai vai olisiko se ollut 14 sitten, että olisi 27 poria. Joo. Eikö visuaalisesti se muuten näytti siltä, että olisi 27 poria? Joo. No on vähän tollaisia, just kun sulla on 14 rakettia ja joku pyytää iskun, niin muista se on ihan minimi se per body. Ja mieluummin kaikki. Mm. Niin jo. Että sillä saa niin oikeasti jotain aikaiseksi, koska jos ammut 3 rakettia ja ne menee vähän ohitte vielä, niin sitten sit niin ihan turhaa. Niin on. Joo. Valitettavasti. Entä, joo, siis toisaalta tuntuu sille, että jos meillä olisi joku, tai niin on huojasta, mitähän versioita meillä on sitä saatavilla, että joku niin kuin, no siis tuommoisen, jos sitä tulitukkeja niin kuitenkin tarvitaan tosi jatkuvasti, niin mä en tiedä, onko sitä jotakin koneetykkiversiota, mikä ampuisi niin kuin vaikka silleen kiinteästi siihen niin kuin tavallaan kopterin suuntaan. Mä en siis tiedä, onko semmoista, mutta olisi kiveempi. Niin. No huolta nyt ei ole, mutta siis muut kopterit sitten. Tai sitten, että olisi ne modernimmat podit, onko siinä 14 rakettia per podi sitten siinä modernimmassa versiossa. Modernimmassa rakettiversiossa, sitten noin 28 rakettia jo mukana, niin sillä pystyisi vähän enemmän sitten tekemään. Mutta... Joo, se oli vähän. Mä en tiedä, käyttiköhän ne kopterit sitten niissä, ne ei tainnut niitä konekivääreitä silleen käyttää, että ne oli käytössä silloin vaan, että jos oli JV-tä kyydissä. Joo, mutta eihän sillä nyt tee mitään sillä niin, se on, niin se on peruskoon. Joo, ja sitten jos se kopteri jäisi siihen hoveraamaan, että se niinku rutkuttaa pari lipasta sillä, niin se on aika riskaapeli hommaa sille sitten. Minunkin se oli minikanit. Se on taas niin iso kohde muuten, että sillä nyt ei kannata alkaa taistelemaan. Joo, kyllä musta silleen tuntuu, että kun ne kopterit, niin kyllä niitä aktiivisesti käytettiin se tehtävissä, mutta niillä oli niinku... Kyllä se taisi silti olla se Tucano. Se Tucano oli niin lähtökohtaisesti vaan kiloon. Niin, mehän ei tässä Tucanolta... No joo, se ei yhtään iskoa tehnyt. Se sinne, silloin... se, missä me tuli se silka vastaan, niin silloinhan mä... Mä en muista, miten se meni. Eikö joo, silloin mä pyysin sen Tucanon ja se sai, mutta se silka kerkäs hävitä niin kuin siinä välissä. Et me ei siis käytty sitä kertoa. En tiedä, vähän mielenkiintoista. Nyt varmaan olisi AR. Okei, let's move to the company. Mä just vähän kattaa, mutta yritän just kattaa, että niin selvittää, että millä ne tiesi niin hyvin, että me mentiin sinne pohjoiseen. Sitä mä en niin kuin tajua vieläkään. Yritän niin kuin sitä hahmottaa jo tässä. Joo, mua kiinnostaa se noin, että oliko niistä ilmaiskuissa niin kuin mitään hyötyä missä. Joo, ykkönen paikalla saatiin se ryhmäbrief päätyyn. Ei oikeastaan joukkueen suuntaan tullut suolaa oikeastaan mistään. Oli vähän haastavaa, kun oltiin noin kevillä ryhmillä liikkeellä. Se, mistä pelaajat valittiin, se, että siihen alussa odotettiin sitä kopteria, oltaisiin ehkä voitu järjestää toisin, ja se, että niissä meidän respakuljetuksissa tuli niin paljon haavoittuneita. Mutta muuten tyypit tykkäsivät, oli ihan frageja, eikä tosissaan nyt ollut mitään suurempia ongelmia meidän oman joukkueen toiminnassa. Joo, eipä tuossa paljon. Eikä voi joukkueen tuomista, mutta enemmän oltaisiin käsiä tarvittu ja sitten ne vitu. Haluan laskaa, että tuommoiset oli kyllä surullisia, kun meillä haavoittui kaikki aina niissä. Joo, se oli vähän harmillinen. Ihan vaan sen takia, että se oli liian korkealla se kopteri. Tuli ennen kuuntelemaan oikeat mielipiteet. Joo, se toi käsihän silleen oli... No joukkuetasolla se oli jonkun verran rajallista, että paljonko sitä oli saatavilla. Että suurimman osa aikaa se oli se, että niin kuin yksi kopteri kuitenkin oli, mutta sitten niissä toiset kopterit oli aktiivisempia tyhjentää raketissa ja sitten toiset oli semmoisia, että pyysi niin kuin paljon tulta, niin sieltä tuli 3 rakettia huonoimmillaan, mutta se vähän vaihteli. Mutta joo, miten ensiotusta käsistä muuten, että niin kuin, kovempia tuli iskuja vai olisiko pitänyt niin kuin, no siis tarvitaan nopeita ja kovia, eli meillä pitäisi olla se kopteri sillä lailla, että kun sitä pyytää, niin se tulee siinä puolessa minuutissa. Ja mieluummin sillä lailla, että niin joukkueen verkosta. Kopteri kuuntelee joukkueen verkkoa ja ampuu sen perusteella. Mä tykkäisin siitä, mutta siihen ei
kukaan oikein pystyssä, on vähän hazardia, alkaa roiskimaan. Meillä oli se olisi vähän ihan niin liian monta kertaa niin kuin kontakti olisi hoidettu sillä, että se kopteri on meidän joukkojen verkossa ja reagoi siihen. No toi on liian pitkä, toi on pitkältä ajalta ollut aina ongelma, että se byrokratia kestää liian kauan pyytää sitä tulitukea. Joo, kyllä mä kans voisin ajatella, että jos se kopteri olisi vähän niin kuin alistettuna suoraan joukkueelle. Toki siis sanon, että sekin vaikutti, no ainakin ensimmäisessä kontaktissa aikana, kun puhuttiin, että olin ensimmäistä kertaa, no käytännössä J-täkkinä, vaikka tittelin tuli, mikä oli, mutta niin kuin varmasti, että niin kuin omaakin toiminta kyllä sitä pystyisi vähän nopeuttamaan. Mutta joo, on se, siitä tulee ylimääräistä kitkaa, että siinä on niin kuin monta porrasta tulee. Tai eihän siinä ole mitään muuta kuin se, että sä pyydät sen siellä tulitukin verkossa, mutta kun tavallaan tuossa nyt haluttiin Fireksin toimesta tehdä niin, että siellä ei eriytetty sitä tai sitä kuljetusliikennettä ja sitä tulitukiliikennettä eri verkkoihin, vaan se pidettiin kaikki samassa verkossa, niin se yksi verkko ruuhkautuu aika tehokkaasti edelleenkin. Joo, kyllä se senkin teki. Mutta kyllä se, kuunteliko sä sitä verkkoa? Ei, mulla oli alfa ja kilo pelkästään. Joo, niin mä ajattelinkin. Kyllä se tosiaan oli siis hyvinkin jatkuvasti, tai se oli siis ruuhkautunut, juu. Toki siis Fireksihän niin kuin hoiti, kyllä mä sanoisin, että silleen suurimman osan noista tulikomennoista, koska sillä oli se tukano, niin se, että siinä oli paljon enemmän ilmeisesti sitten kuitenkin mitä oli rakettia, pommia, mitä siinä olikaan, verrattuna kopterista oli aika vähän. Niin, tai siis kopterit olisi vaatinut sen, että kun siinähän on siis kaksi, onko nyt 14 raketin podia siinä kyljessä, eli 28 rakettia ja sitten siinä minusta on kaksi. Minusta siinä oli vähempi, mutta minä ihan varma. Kyllä se saattaa olla kaksi. Siinä oli isot rakettipodit. Eikö se, okei, siis siinä oli se kyllä sitä ampumatarviketta oli. Se ampui sinne objektiivinen ykköselle kuin kolme rakettia. Vittu, ja pyysi koko kylän matalaksi. Mitä siinä, 28 rakettia vai mitä siinä, niin se voi niinku tumpata kaikki menemään. Siis kyllä niin. Ja sitten tavallaan se vaatisi siis sen, että siinä niin välillä se co-pilotti ottaisi vaan sen crew chiefin puikat kauniiseen käteen, se ampuisi ihan oikeasti vaikka sitä KK-ta samaan aikaan, kun se raketitaan. Mutta jos se ammutaan pelkkää rakettia, niin sitä rakettia saa olla muuten sitä hakemassa koko ajan. En mä sitä KK-ta niinkään kaipaa, mutta mä toivon, että sitten kun pyydetään niin toi Objective 1 ja tiedät, että se pohjoispuolella mitä ammuta, niin kyllä sinne niin pitää tulla sitä rakettia sitten ihan oikeasti. Vähän nyt käytettiin hyväksi, että oli päätetty, että kässi tulee, niin me että edetään sen kässin aikana siihen kohteelle. Ja se oli varmaan oikeasti tosi hyvä päätös, että päästiin kerrankin kiinni siihen kohteeseen. Mutta siis summarum, eli kässi niin kuin toiveena, että jos mahdollista, niin alistaisi kässejä suoraan niin kuin joukkojen verkkoon silleen, että ne periaatteessa, että tämä kohteri tekee tälle joukkueelle tulitukea vaikka. Joo, se itse asiassa niin kuin ihan ensimmäisessä landingissähän se käytännössä meni sillä tavalla, että meillä se Romeo 3 oli niin kuin nimenomaan määrätty sillä tavalla. Ja silloin kun siinä haluttiin tulta, niin silloin mä sanoin, että siinä varmasti tuli minuutti ylimääräistä diileitä ihan niin kuin meikäläisen säätämisen takia. Mutta sen kuitenkin tuli sitten loppujen lopuksi. Ja silloinhan, siitä voi todeta, että kopterien välillä oli eroa, että miten ne käyttää sitä tulta verrattuna siihen, mitä on pyydetty, koska siinä ihan ensimmäisessä niin mä en pyytänyt mitenkään erityisesti, että pitäisi saada erityisen paljon tulta. En painottanut sitä, mutta minusta tuntuu, että minne ampui niin tyyli loput raketit, mitä se oli jäänyt siitä, mitä se ampui siihen niin rantautumiselle oli sitä ennen. Sitten jos vertaa siihen Objective 1, sinne kun pyysin silloin tulta, niin se oli eri kopteri ja se tosiaan ampui loppujen lopuksi kolme rakettia siihen, vaikka olin pyytänyt. Niin kuin, että katsoin nyt ARS, ampui se 10 siihen. Okei, no se vasta jotenkin on kuulostanut, että oli kolme. Joo, kun se meni vähän tuonne mettään puolelle, niin se ei näkynyt meille taas sitten muuta kuin ne muutamat, mitkä on sun kylän. Oletteko okay. Tulossa tuonne kiloon vai jättekö te tänne? Joo, pitäisikö mennä sinne kiloon? Päistä voi käydä. So we were just talking that we can blame Jonas and
Firextet, the AlphaCut, Plovnap, inside the Chinook. Yeah, I promise that I don't play with Alpha, but Afi anymore. Oh no, you're going to be the killer next 10 no. games. But yeah, there was some miscommunication and panicking about the enemy positions and infantry near the Whiskey 6. But yeah, does any of the platoon leaders any feedback about the mission and how it went? Yeah, Bravo Platoon has a bit of feedback. Personally, I quite enjoyed it. There was a few moments where I think my radio issues kind of fucked us up a bit, where I was unable to communicate command and we lost tempo a lot of times. Obviously, it was out of my control. And obviously, losing, we also got slowed down by the reinserts crashing. That was quite unfortunate. And I didn't understand when one of the helicopters decided to land on the beach north of Objective 3, when we completely secured Objective 3 and there was this big open field that you could land in instead of risking the angled landing at the beach. Which point? It was before, just after we took Objective 3 and I was calling on net for radios for reinserts. We had Romeo 2, I believe, fly in, die on the beach, and I think Bravo 3's reinsert scuff. Didn't get killed, but managed to jump out and swim to shore. I'm not sure what happened there. Just see, like, I thought the helicopter down in the ocean. At Objective 3? Yeah. Oh, that's what I'm saying. I couldn't hear the shield kill, that's why I got very confused. Yeah, it shot us from somewhere close to Delta 4 and Delta 7, I believe. Do you speak about this point? So this was the music! Gera, do you speak about this point? Yes. Yeah, the Silica is there in somewhere November 6, Delta 7 people. Ah, roger, okay. We were first going to land the Echo 6, but you told that the objective was clear. So. Well, we had clear, that's the thing. I think it was far enough away that we didn't have eyes on it. And yeah, couldn't hear it. Yeah, it's more of. My platoon leading was not too aggressive, but you know. Definitely a different change of style for me personally. I'm not used to much more used to asymmetric platoon leading. So you know, it's a nice change of pace. Yeah. That's all the feedback anyway from Bravo Platoon. Does Alpha have anything? Not much. I think our fight was as expected, lots of jungle brawls mostly. Didn't do much, just trying to hit the enemy walls mostly. Basics, infantry, nothing special. Yeah. Yeah, I think you guys had the worst enemy most of the time. You guys hold it pretty well and lock at the enemy in the context, so Bravo had easier time to move. I'm not sure if we should have keep pushing in the north towards the objective 5 or was the evacuating the right choice. After looking the AR, there is not much enemy left, but well, shit happens. Does any squad have any feedback or good stories?
Well, we had a lot of horror stories about our respawn waves being landed too high, and we had a lot of casualties because of that. I think that's an easy fix that we could avoid next time. Oh yeah, I heard some reports that people did not drink their milks. Yeah, sure, but come on, it's not fun. It's not fun. Breaking your bones when just trying to get out of a chopper. Well, yeah, but everyone can see if they're too high away, so it's both of fault of the player and pilot. I think that definitely one of the ways we could have avoided that would be if the helicopter pilot landed a bit further out to sea, but actually touched down into the water, as the Chinook can float if the engine is on. But then again, you'll have to swim. Yeah, it's always, you need to communicate with the pilot. If you see that you're too high, you are not, don't jump. You tell the pilot that you can't do it. But yeah, if there's nothing else, I can call the op for guys here at Fibison. Okay, when the offer is ready, you guys can you guys join our channel? Hello. Hello. Hey, Dom. Hey, son. Hello, gamers. I would like to post a meme for everyone to enjoy. This better be good. I'll post the one of the recon plastic as in the fucking beginning. Yeah, nice recon. I think us in Alpha 1 of 4 had quite a few run-ins with the recon guys. How was the mission for the Op 4 defenders? Oh, fucking blast. That was great. Yeah, I'm down the ground, but maybe there was too much knife fighting at times. So we had some coin people flip that at were... times. Yeah, sometimes you got unlucky, and you, because we'd have to react to sort of end up being meeting engagements, as we'd have to sort of run into our objective as they don't really land it there. And you know, sometimes you get unlucky, and three times in a row you run into the jungle. Oh, the enemy's waiting for you. You're dead. I mean, it happens in close combat jungle fighting thing. And another time you'd come in. Oh, I'm behind three guys. So I'll shoot them. Like it was. I had a great time and I got lucky, but I could definitely see some people getting a bit unlucky and just not getting a lot of good drawn out firefights and just like getting a bunch of super short knife fights where they got the unlucky side and died like the first 5 seconds. No, but you know, it is what it is. Personally, I had a great time. Yeah, the jungle is like that. The ranges are very short. Yeah, I had a ton of fun as well. It's just that it can get a bit hectic when you have to, as Swede said, the reactive part of the defense makes it more difficult than a traditional defense with clearly defined lines. And it also makes it harder to act as an entire platoon in many cases. There was a lot of squad level tasks and not a lot of platoon level tasks. Yeah, you've talked about kudos to you guys for like sticking to an attack and not, you know, faking an attack and then sending it all the way to the other side of the map. Yeah, you guys were good. You guys were good sports about not just like flying individual parachuters to each cache at the same time and just taking a dump on them and leaving. Oh yeah, well, we didn't know much about you guys, so.
like what you guys have and where are you and stuff like that. So we were pretty afraid of the Silka at least. And I think there is at least one Chinook crew who is pretty salty about the Silka, but it was our mistake. It hurt everything. The Silka played very well. I was getting in reports that it's all over the map. So we were very mobile. Op 4 was always moving. I like that. But looking at the AR, did you guys have some kind of teleports or? Yes. Yes, we could teleport between the five objectives. Was that just from reinsert? Right. I don't think I never tried, so maybe you couldn't actually teleport from the objectives. That's true. Maybe only me neither. From respawn. I think it was just on respawn. Yeah, that makes sense. Was that why we're getting guys pop up behind us? Well, if you were actually inside the objective, then like if Lufar got into the objectives, then the teleport was disabled. So that happened from objectives you hadn't already taken. Most but we did notice we that the, we elected to be more careful than the game forced us to be, shall we say. Yeah, the radius for the teleport disabling was very small, I think, because we could teleport even when people were like 200 meters away. So I think you probably basically had to be like literally inside the respective village to disable it for us. It became casualty prone to teleport into a location well before the location was disabled, let's say. Yeah, we had some people teleport in and then get blown up by rockets while still loading from the teleport screen. But that, I mean, that's a risky take when you try to teleport into a hot objective. Yeah. But, okay, because we have no idea that you guys can do that. That explains a lot more now. If we couldn't teleport, we probably would not have been able to hold anything. No, of course not. I mean, that's going to be impossible. I mean, like, what, 30 guys at the top going to hold on a whole island? That's not going to work. Oh, yeah, but I was expecting that after we kill the first contact, there it's not going to be so fast, same amount of guys, so it was just wave after wave. That's fair. Yeah, that's fair. Like every 10 minutes, my Bravo guys were taking contact. I was like, how the hell are they coming back so fast? Like, yeah, because again, we didn't see any vehicles coming or anything like that. So, being like a couple of hundred meters from objective and getting new wave of enemies. I think everyone had at least good fights. How long did it take the attackers to roll out? I heard you guys were, well, I saw you guys were taking a while to collect your intel before you started inserting. Like 30 minutes, right? Something like that. There was some technical issues with the helicopters, but also we were trying to find where the seal case. First landing took place at 35 minutes after mission start, so that's 25 minutes after safe start ended, I think. Yeah, because we didn't want to land top of ambush or something like that. It was a good prediction by Pietro, because he predicted you were going to land almost exactly where you landed. You landed a couple of hundred meters, a few hundred meters to the east of that place, but that was one of his predictions. Because it was you could approach low and land, like, and being covered behind the forest and stuff. So it was a good landing site. Maybe if you want to hit these rockets. Yeah, I was expecting that you guys might be waiting us there. But it was still the best place to land because it was over from the Silicon. Yeah, we only had three guys in any kind of position to contest your landing. So, and we didn't have time to shift more people in before you were... I mean, from the moment we hear the helicopters and the moment you're basically boots on the ground, it's like... what, 30 seconds at most, so we did definitely not have time to react to that. That was a good landing. Yeah, I was first planning that I drop the
another platoon to north. But then I got so many reports that there is much heavier contact in the south than we expected soon. I got both platoons there then. And after that it was bloodbath for 1 hour at least. Yeah, well, for all four, our plan was that there was no plan, because everything depended on where you landed. I only made two predictions, either you land in the south or in the north, and you actually landed in both sides eventually, funny enough. And yeah, I also had a policy of trying to engage the landing immediately, before you can establish some kind of beachhead. Now, that never happened because we were never able to actually contest the landing. So in the south, it just became a knife fight in the jungle for 1 hour until you... I'm not actually sure what you did. I think you split in two or something like that and took the both objectives. Well, after that, it was just kind of like trying to form a line somewhere. Yeah, and well, then I think you landed your alpha platoon at one point in the north. I was very lucky that I sent Victor one there. So, I don't know, say the one squad, something like that. Of guys on the beach, and then managed to send one more squad there to just hold the enemy, so that did not go that well for you. But anyway, you still took the eastern objective anyways, because we simply did not have enough men at any point to fight against two companies. Also the Victor was allowed to be almost independent most of the time, because I did not want to micromanage an asset like that. That has a commander on it anyway, so the commander can make better decisions anyway. And it only got, well, it did get destroyed with at least half of its ammunition. Second time it was completely red anyway, so it didn't matter. And last time, I didn't look at the AR. I assumed it got destroyed by AT launcher or something like that. I think in the end there was many small things that if they have gone bit differently, it will be speed run for us, but you guys did very good job holding us. Also the AI was OP, seriously. Yeah. Speaking of the AI, I had, I think, one point pushing objective 2. I got almost my entire platoon wiped by one AI with a Dushka. Through the bushes, they marked everyone. That happened to Bravo 2 as well. Yeah, that's the situation I'm referring to. That was, they were cracked. Absolutely cracked AI. Yeah, it was pretty hard for us to call air support to any location because the Silke was always somewhere.